Olette kaikki todella lämpimästi tervetulleita tänne DigiOne-yhteistyötilaisuuden avaukseen, niin te täällä paikan päällä kuin sitten siellä striimin päässä. Minä olen Kirsi Lehto ja tämän DigiOne-hankkeen hankejohtajan ja toimin teidän hostina tässä tänään. Kaikki hankkeessa mukana olevat kaupungit, Espoo, Oulu, Tampere, Turku, Vantaa sekä kuntien Tiera ovat tänään kello 9 julkaisseet omat tiedotteensa tästä yhteistyöstä. Embargo on nyt päättynyt ja tämä tieto on julkista, mitä tällä kerrotaan. Me kannustetaan kaikkia tekemään somepäivityksiä. Tuolta löytyy meidän hashtag digivan.fi. Meillä on juuri avattu uudet nettisivut, myös digivan.fi. Ja meidät löytää Twitteristä, Instagramista ja LinkedInistä. Tämä tilaisuus tullaan videoimaan. Videot taltioidaan myöhempää käyttöä varten ja julkaisemaan meidän nettisivuilla. Lisäksi tilaisuudesta otetaan kuvia. Ja mikäli joku ei halua, että oma kuva näkyy niissä, niin olkaa sitten meihin yhteydessä tämän tilaisuuden jälkeen. Medialle on varattu aikaa kysymyksiin kello 11 jälkeen. Ja näin pidemmittä puheitta kutsun ensimmäiseksi Vantaan apulaiskaupunginjohtaja Katri Kalskeen pitämään puhetta. Tervetuloa, Katri. Hyvät ystävät, kouluväki, ollaan aika ison hetken äärellä. Me kaikki tiedetään, että tämmöiset tietojärjestelmiin ja niihin liittyvät kysymykset eivät Suomessa ole olleet sillä tavalla helppoja, että me olemme tehneet ja Suomi on ollut digitaalisuudessa hyvässä vauhdissa, mutta se on myös johtanut siihen, että meillä on hyvin pirstaloituneita järjestelmiä, riippumatta siitä, millä toimialalla ollaan. Ja nyt me ollaan sellaisen äärellä, että tavoittelemme jotain ihan muuta. DigiOnen avulla tulemme muuttamaan koulujen ja oppilaitosten toimivaa arkea, opetusta ja oppimista. Tämä kaikki rakentuu hyvinvoinnin ja kasvun pohjalle ja sillä tavalla olemme lapsen ja nuoren ja opiskelijan hyvän elämän asialla. Kun Vantaalla aloitettiin DigiOne-työ, aika nopeasti havaittiin, että tällaista uutta palvelukokonaisuutta ei voi eikä kannata lähteä rakentamaan yksin yhden kunnan tarpeisiin, vaan nähtiin, että on tärkeää tavoitella vahvaa, valtakunnallista, kaikille yhteistä tavoitetta ja vaikutusta. Olemme siis yhteisen oppimisen äärellä. Ja on hyvä huomata se, että vaikka paljon on tehty jo työtä tähän mennessä, niin tosi paljon työtä on edessä ja on hienoa lähteä tekemään sitä isolla joukolla, voimakkailla, leveillä hartioilla yhdessä. Viisi suurta kaupunkia, kuten Kirsi jo tuossa äsken mainitsi, Espoo, Tampere, Turku, Oulu ja Vantaa, sekä kuntien Tiera, ovat löytäneet uuden ainutkertaisen yhteistyörakenteen, jonka voimin ponnistetaan uuteen tulevaisuuteen. Aluksi, kun päästään liikkeelle, tulee DigiOnella olemaan noin 350,000 käyttäjää, ihan ensimetreiltä lähtien. Vaan kun pääsemme eteenpäin, niin odotamme sen kasvavan merkittävästi ja toivomme, että Suomen kunnat liittyvät mukaan ja saamme valtakunnallisen yhteisen toiminta-alustan ja järjestelmän.
Digitalisaatiota hyödyntämällä on mahdollista rakentaa jotakin, mitä emme ole tehneet aikaisemmin. Voidaan saada merkittävää tukea yksilöllistämisessä, jokaisen lapsen ja oppijan oppimisen edistämisestä ja myöskin tiedolla johtamisessa. DigiOne-alustatalous, ekosysteemi on jotain ainutlaatuista, jossa saadaan yhdistettyä paras osaaminen sekä julkiselta että yksityiseltä sektorilta. Ja juuri nyt on oikea aika lähteä rakentamaan palvelualustaa ja sen ympärille muodostuvaa ekosysteemiä. Vielä muutama vuosi sitten valmiutta ei ehkä olisi ollut teknisesti, henkisesti, organisaatioiden kyvykkyyden ja toimivan yhteistyön näkökulmasta. Mutta nyt meillä on momentum, ja tästä se lähtee. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän DigiOnen käynnistämisen tilaisuuteen, ja on erinomaisen hienoa nähdä kaikki meidän yhteistyökumppanit täällä tänään, ja myöskin mahtava joukko ammattilaisia, jotka ovat työssä mukana ja takana ja siellä striimin päässä seuraamassa tätä tilaisuutta. Me olemme historiallisella hetkellä. Tervetuloa. Seuraavaksi meillä on pitää puheen opetushallituksen pääjohtaja Olli-Pekka Heinonen. Onkohan Olli-Pekka jo striimin takana valmiina? Mä voisin kertoa vähän tästä taustasta. Tänne on myöskin kutsuttu muita edustajia opetushallituksesta ja opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Ja heti kun me lähdettiin tätä hanketta tekemään, niin se oli aika selvää, että me halutaan käydä heidän kanssa tiivistä yhteistyötä. Ja sitä on nyt käyty sitä keskustelua jo lähes 2 vuotta. Ja me ollaan oltu todella iloisia siitä, että esimerkiksi siitä työstä, jota opetus- ja kulttuuriministeriö ja opetushallitus ovat aloittaneet koskien yhteistä kokonaisarkkitehtuuria, tietojen yhteensovittamista. Olli-Pekka Heinonen näyttää olevan siellä jo valmiina, joten pidemmittä puheitta. Tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää DigiOne-hankkeen aloitustilaisuuden osanottajat. Me olemme todella merkittävän hankkeen äärellä. Ja kuten tuossa äsken kuulimme, niin uskon, että olemme hankkeen äärellä, joka on merkittävä myöskin kansallisesti. Me olemme saaneet nyt viime keväänä johtuen koronasta niin aikamoisen oppitunnin siitä, että mikä on suomalaisen varhaiskasvatuksen, koulujen, oppilaitosten ja korkeakoulujen valmius hyödyntää digitaalisia yhteyksiä, päätelaitteita, materiaaleja, pedagogisia ratkaisuja digitaalisin keinoin. Ja tuo kokemus on osoittanut sen, että meillä on paljon hyvää Suomessa. Meillä on hyvä pohja, meillä on myöskin, kiitos opettajien hyvien valmiuksien, niin valmius nopeasti ottaa uudenlaisia oppimisen muotoja käyttöön. Ja myöskin koskaan tuo oppiminen Suomessa ei katkenut etäopetuksen aikana. Kuitenkin samaan aikaan me havaitsimme myöskin, että meillä on aika paljon tekemistä.
että ehkä eri tutkimuksia ja selvityksiä, arviointia ja kyselyjä yhteen vetäen voi sanoa, että meillä noin 20-25% oppilaista ja opettajista on jonkun niin kuin digitaalisen ympäristön hyödyntämisen näkökulmasta niin haavoittuvassa asemassa. Kuitenkin me ollaan siinä tilanteessa, jossa sekä niin kuin digitaalisen todellisuuden ymmärtäminen on meille keskeinen kansalaisena olemisen taito tämän päivän yhteiskunnassa, että se on myöskin keskeinen taito ja mahdollisuus, joka hyödyntää opetusta ja oppimista. Ja yksi niistä opetuksista myöskin tuon etäopetus ajan kokemuksista on se, että tuo meidän toimintakenttämme on edelleen kovin pirstaleinen. Meillä on kovin paljon erilaisia järjestelmiä, erilaisia alustoja, mutta kyllä tietysti niin kuin vanhempien kokemus etäopetuksen kaudelta siitä, että kolmilapsisesta perheestä saattaa olla 27 eri oppimisalustaa, joissa pitäisi tukea lapsen oppimista, niin kertoo siitä, että ehkä jonkinnäköistä yhteensaattamisen ja helppokäyttöisyyden tekee työtä meillä on vielä edessä. Nyt kun ollaan lähdössä ja olette lähdössä tähän DigiOne-hankkeen käytännön toteutukseen, niin kansalliselta tasolta katsottuna on se yksi viesti, jonka haluan vahvasti välittää, ja se on se viesti, että kaikessa tässä työssä niin pidetään aina se oppiminen keskiössä. Tavallaan kaikki ratkaisut, joita rakennetaan, niin niiden tulisi tukea sitä, että miten se tilanne, missä oppiminen tapahtuu, ja siihen kytkeytyvä opetus toteutetaan, miten sitä tilannetta kyetään kehittämään. Ja oikeastaan jokaisen ratkaisun osalta pitäisi aina esittää se ydinkysymys, että miten kyseinen ratkaisu edistää laadukasta opetusta. Ja tämä sama tietysti liittyy myöskin totta kai siihen, että mitä tämä tarkoittaa opettajien työn kannalta jatkossa. Liian usein törmää edelleen siihen ajatukseen, että opettajat kokee, että digitaalinen puoli on myöskin hankaloittanut asioita. On tullut asioita, joista pitää raportoida lisää erilaisiin järjestelmiin, tai yhteydet ei toimi, tai pitää odottaa jonkun yhteyden syntymistä niin kauan, että siihen menee aikaa, tai laitteet ei toimi. Nämä on kaikki sellaisia ratkaisuja, jotka meidän täytyy kyetä selättämään. Ja synnyttämään ratkaisuja, jotka helpottaa ja tukee sen opettajan työn keskittymistä ydinasioon. Tämä hanke, kun se lähtee teidän keskeisten kaupunkien yhteistyönä liikkeelle, niin tulee samalla myöskin semmoiseen rajapintaan, jossa koulutuksen järjestäjien tehtävä ja toimivalta ja kansallisten viranomaisten tehtävä ja toimivalta kohtaavat toisensa. Ja kansalliselta tasolta katsottuna tietysti keskeinen kysymys on se, että miten me kyetään koulutuksen tasa-arvo ja oppimisen laatu koko maasta turvaamaan mahdollisimman laadun. Ja siihen liittyy silloin totta kai myös niin kuin tasa-arvoisten mahdollisuuksien turvaaminen eri puolilla maahan. Hyvin olennaista on se, että miten myöskin tuohon tiedon käyttöön, hyödyntämiseen, välittämiseen liittyvät pelisäännöt määritellään niin, että syntyy myöskin valmiutta
siihen kansalliseen tiedolla johtamisen tilanteeseen. Ja silloin tullaan aika usein myöskin isoihin kysymyksiin tiedon hyödyntämisen eettisistä ratkaisuista, jotka itse asiassa lähtee ihan sieltä käytännössä siitä oppilaan ja opettajan välisestä suhteesta, kun puhutaan esimerkiksi arvioinnista ja digitaalisuudesta, koska arviointi itsessään on itse asiassa hyvin vahvasti eettistä valintaa. Ja nämä on kaikki sen tyyppisiä asioita, joista opetushallitus ja tiedän, että myös opetus- ja kulttuuriministeriö haluavat olla tässä yhteistyössä vahvasti DigiOne-toimijoiden kanssa mukana varmistamassa sitä, että meillä on järjestelmiä, jotka voivat olla niin kuin kansallisesti yhteensopivia ja että nuo kansalliset pelisäännöt tiedon hyödyntämiselle ja käytölle toteutuvat. Tämähän on hanke, joka on todellinen verkostohanke ja siinä suhteessa tämä yhteistyö on kaiken ytimessä. Yhteistyö eri viranomaisten kesken, eri hallinnon tasoilla ja sitten myöskin yhteistyö yksityisen ja julkisen järjestökentän kanssa. Ja silloin puhutaan siitä ekosysteemistä, jolla tulisi olla niin kuin yhteinen tahtotila ja suunta. Ja samanaikaisesti sitten riittävä joustavuus myöskin mukautua eteen tuleviin uusiin tilanteisiin ja ottaa tarkempaa suuntaa, kun pääsemme työssä eteenpäin. Näillä sanoilla haluan omasta puolestani ja opetushallituksen puolesta toivottaa parasta menestystä nyt liikkeelle lähtevälle työlle ja korostaa sitä, että olemme erittäin mielellämme ja myöskin tietysti lakisääteisen tehtävän puolesta jo, niin yhdessä teidän kanssanne rakentamassa tästä toimivaa ekosysteemiä. Kiitos. Lämpimät kiitokset Olli-Pekka Heinonen. Seuraavaksi meille tulee lavalle Turun toimialajohtaja Timo Jalonen. Hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. On ilo olla tässä tilaisuudessa, jossa kernaasti olisin ollut paikalla jo vuosikymmeniä sitten. Olemme tärkeän asian äärellä. Tänä vuonna erityisesti on puhuttu digitalisaatiosta, uuden tietotekniikan oppimisesta, niin oppilaitoksissa, päiväkodeissa kuin työelämässä ylipäätänsä. Digitaalisuus ei todellakaan ole mikään uusi asia, niin kuin näissä aikaisemmissa kahdessa puheenvuorossa on tullut esille hyvin vahvasti, niin toiminta tähän saakka on ollut hyvinkin villiä ja vapaata. Nyt haluamme suurten kuntien ja kaupunkien edustajina siirtyä autossa kuskin paikalle ja määritellä nyt sitten sitä suuntaa, jolla jatkossa tulemme toimimaan. En suinkaan väitä, että me olisimme tähänkään saakka istuneet missään auton takapenkillä, mutta tärkeää tässä tilanteessa on päästä näyttämään sitä suuntaa, johon tätä tilannetta voidaan lähteä kehittämään. Katson, että meillä suurina kaupunkeina on myöskin kansallisesti hyvät mahdollisuudet yhdessä kehittää oppimisympäristöjä, ekosysteemiä, palvelualustaa ja kaikkia, mitä tähän DigiOne kokonaisuuteen liittyy. Pahoinvoiva oppilas ei opi. Sen takia tiedämme, että hyvinvointi on tässä oppimisprosessissa erittäin tärkeä asia. Luonnollisesti kun puhutaan kasvatus- ja opetusorganisaatioista, niin pidämme oppimisen roolia ja merkitystä erittäin tärkeänä, mutta emme tietystikään
voi missään tapauksessa unohtaa hyvinvointia, jonka rooli ja merkitys koulumaailmassa ja myöskin varhaiskasvatuksessa on viime vuosien aikana lisääntynyt merkittävällä tavalla. Suomalaisessa yhteiskunnassa ja suomalaisessa koulujärjestelmässä yhdenvertaisuudella on iso rooli ja merkitys, ja haluamme tietysti tukea jokaista oppijaa, nuorempaa ja vanhempaa heidän omista lähtökohdistaan. Tämä uusi ekosysteemi, jota nyt ollaan luomassa, ei todellakaan synny ilman yhteistyötä, paitsi että tässä on 5 suurta kuntaa mukana. Toivomme, että jatkossa kuntia on enemmän. Sellaisia avauksia ollaan jo alustavasti tehty. Sen lisäksi tässä on mukana kuntien Tiera, joka on merkittävä toimija juuri tässä asiakokonaisuudessa. Ja sen lisäksi, niin kuin edelliset puheenvuoron käyttäjät ovat vahvasti tuoneet esille, meillä on Suomessa koko joukko yksittäisiä toimijoita, jotka me kernaasti otamme mukaan tähän toimintaan, mikäli katsomme, että meillä kaikilla on sama suunta. Käyttäjäkeskeisyys ja helppokäyttöisyys ovat luonnollisesti hyvin tärkeitä tämänkaltaisissa asioissa. Pidämme tärkeänä sitä, että näitä erilaisia järjestelmiä on helppo käyttää ja niitä voidaan hyödyntää sitten oppimisen eri tasoilla. Tässä yhteydessä haluan erikseen vielä kiittää Vantaan kaupunkia siitä, että se on toiminut tässä asiassa veturina ja halunnut laajentaa tätä toimintaa myöskin meidän muiden kuntien osalta. Uskon vahvasti, että yhdessä saamme aikaan enemmän. Kiitoksia. Ja seuraavaksi sitten käymme läpi hankkeen tavoitteita, ja kukapa siihen olisikaan sopivampi henkilö, kun voisiko sanoa tämän meidän DigiOne-hankkeen isä, tulevan DigiOne-ohjausryhmän puheenjohtaja, Vantaan perusopetuksen johtaja Ilkka Kalo. Ole hyvä, Ilkka. Kiitoksia ja oikein hyvää aamupäivää minunkin puolesta. DigiOne-hankkeelle on asetettu kovat ja kunnianhimoiset tavoitteet. Tässä on aiemmissa puheenvuoroissa jo todettu, että meillä on keskiössä lasten ja nuorten oppiminen. Ja me arvioidaan, että digitaalisuutta hyödyntämällä me voimme parantaa tätä todella paljon. Ja me tavoittelemme, että digitaalisuus nostaa lasten ja nuorten oppimista digitaalisuuden tavoin tällaisella kulmalla. Samoin me tavoittelemme hyvinvointiin vahvaa nousua. Ja jotta tämä on mahdollista, niin me tarvitsemme käyttäjäystävälliset palvelut. Ja mä otan tämän vertauksen, että mitä me olemme tekemässä. Me olemme rakentamassa palvelualustan. Voidaan ajatella, että se kuvannollisesti on niin kuin tämä kännykkä. Ja tämän palvelualustan pelisäännöt ja sen omistajuus on julkisella toimijalla. Valtiolla opetus- ja kulttuuriministeriön opetushallituksen myötä ja myöskin muilla kumppaneilla, kuten Kuntaliitolla, niin me rakennamme tänne sellaisen järjestelmän, tämä kansallinen järjestelmä, ja nämä pelisäännöt ovat kansalliset. Ja tämän jälkeen koko tämän ympärille rakennetaan ekosysteemi, ja tämän ekosysteemin ajatuksena on, että kaikki toimijat tietävät, mitkä tämän palvelualustan ne rajapinnat, ne ovat avoimet, ne ovat määritellyt, kaikki tietävät, ne ovat tällaiset, ja jokainen toimija voi halutessaan tehdä tänne sovelluksen tapaisen. Meillä on appeja olemassa, että se on yhtä helppoa ladata kuin tänne sovellus.
tarkoittaa sitä, että kolmannen sektorin toimija, joka liittyy opetukseen, pystyy tekemään tämän sovelluksen. Kaupallinen yritys, niin startup-yritys kuin iso yritys, voi tehdä erilaisia sovelluksia, jotka voidaan liittää. Ne voivat olla ilmaisia, ne voivat olla maksullisia. Ja tämä alusta huolehtii siitä, että kaikki tietävät nämä pelisäännöt. Tämä DigiOne huolehtii siitä, että ne ovat GDPR-yhteensopivia ja kaikki huolehdimme siitä, että ne ovat eettisesti hyviä ja kaikki sellaiset pääsevät tänne mukaan. Ja sitten se iso tavoite on se, mistä opetushallituksen pääjohtaja tuossa äsken puhui, että sen tulee olla käyttäjäystävällinen ja oppiminen keskiössä. Meidän jokaisen opettajan, keskiverto-opettajan, kun hän saa oman DigiOne-alusta näkymänsä, niin tavoitteena on, että se on helppo, informatiivinen ja se lähtee opetussuunnitelmasta tukeen. Kun hän suunnittelee asiaa, niin hän näkee, että tältä se, tämä on opetussuunnitelman tavoitteet ja hän helposti näkee, mitä kaikkea materiaalia, mitä kaikkea vinkkiä on ja hänen on helppo suunnitella se oppiminen, opetuksensa. Joko kaikille tiettyjä asioita tai sitten poimia eri yksilöille yksilöllisesti asiaa. Ja sitten se tärkein asia, se oppijan näkökulma. Kun oppija avaa, niin hän näkee, että täällä on, tämä on helppoa, tänne kirjaudutaan ja täältä löytyy kaikki, eikä 27 eri järjestelmän takaa, vaan kaikki löytyy täältä yhdestä paikasta. Ja sitten jos katsomme tänne valtakunnan tasolle, niin meillä on tuo vasen reuna, joka näyttää Suomen kuntakartan. Niin nyt me olemme siirtymässä siitä, että jokainen kunta integroi nämä järjestelmät, suunnittelee, käy GDPR:t, kilpailuttaa kaikki toimijat. Niin me siirrymme siihen, että meillä on yksi laadukas järjestelmä oikeassa laidassa. Ja täällä tapahtuu isoa siirtoa. En lähde käymään, mutta monella eri tasolla me siirrymme yhteen asiaan. Täällä vähän tiedontoimijoita naurattaa, kun tässä on havaittu, me ollaan vähän varastettu tiedonkin materiaalista. Täällä on ollut hyvä kalvo ja ei ole ehkä muistettu kysyä copyrightia, tämmöinen välikevennys tähän, mutta nyt me ollaan tässä naimisiin menossa, niin ehkä tämä sallitaan näin. Tässä ehkä on ne keskeiset asiat, että me rakennamme yhden laadukkaan digitaalisen järjestelmän, joka palvelee kaikkia. Ja unohdin sanoa sen asian näkökulma vielä ja siirryn tänne ja katsotaan tänne oikeaan alareunaan näistä DigiOnein tavoitteista. Niin toin tuossa esille, että tämä on julkisella puolella meillä nämä pelisäännöt ja muut tehdään, mutta me haluamme erittäin vahvasti, että kaikki yritykset, heillä on helppo kehittää tuotteitaan, he tietävät ja ne saman tien integroidaan meille tähän koko valtakunnalliseen. Kun tekee tuotteen, niin se on kaikkien saatavilla ja se niin kuin kiihdyttää tätä erilaisten laadukkaiden palveluiden kehittämistä. Ja toisaalta se antaa mahdollisuuden sille, että kaikenlainen uusi innovatiivinen toiminta on helppoa niin kuin kehittää. Ja meidän tahtotila on, että markkinat toimivat ja silloin me ostamme niitä tuotteita, mitkä ovat laadukkaita ja laatu ja hinta kohtaavat, niin niitä sitten kunnat käyttävät. Ja näin me pääsemme tähän kustannustehokkuuteen, joka on keskeinen asia, että me saamme laadukasta opetusta järkevään hintaan kunnille. Ja sitten toinen asia, josta puhutaan tänään myöhemmin, mutta mä haluan nostaa tuon toimintakulttuurin muutoksen. Tämä ei ole pelkästään tekninen hanke ja tämä, mitä puhun, vaan tässä on erittäin suuressa keskiössä se toimintakulttuuri, missä meidän henkilöstö, kuinka kussakin koulussa toimitaan, miten henkilöstö osaa, kuinka tehdään. Se on äärettömän iso muutos ja tähän meidän tulee panostaa vahvasti. Tässä voidaan todeta näitä tavoitteita tällä lailla tiivistetysti. Ja sitten minulla on ilo ja kunnia sitten esitellä tätä hankeorganisaatiota. Tämä ei ole, niin kuin tässä on todettu, tämä on iso, vaativa
asia, jota me nyt lähdemme seuraavaa 10 vuotta tässä rakentamaan 20-luvun aikana, niin tässä on paljon työtä ennen kuin me ollaan valmiita. Ja me ollaan organisoiduttu sillä lailla, että tämä meidän organisaatio on valmistunut hiljattain, ja en lähde käymään tässä kaikkia mukana, mutta meillä on tässä tyyliin tekijöitä ja osapuolia hurja määrä. Ja mä lähden tuosta keskeisemmästä asiasta liikkeelle, eli mitä tässä hankeorganisaatiossa tapahtuu, kuinka siinä onnistutaan, niin se tulee olemaan tämä kulmakivi. Eli siellä on hankeorganisaation kaikkien toimijoiden tulee pitää opetushallituksen pääjohtajan sanoen huolta siitä, että kuinka oppiminen tapahtuu innovatiivisesti, kuinka käyttäjäystävällisyys tapahtuu ja kuinka tämä on niin kuin helppo oppimista tukeva ja hyvinvointia tukeva järjestelmä, niin tämä porukka tekee sen. Ja voitaisiin tehdä näin, että meillä on täällä salissa paljon hankeporukan väkeä, niin kaikki, jotka tunnistavat, että kuuluvat tänne erilaisissa rooleissa, niin olkaapa hyvä ja nouskaapa seisomaan, niin tulee vähän hyötyliikuntaa. Ja tässä kun katselee, niin voi todeta, että täällä on eri kaupungeista ja kunnista projektipäällikköjä. Täällä on sitten, jotka tekevät osa-aikaisesti työtä jonkin verran. Jokaista kaupungista on vähintään yksi kokoaikainen. Ja sitten meillä on DigiOnein puolesta niin suuri joukko väkeä. Tällä porukalla ja myös siellä striimin takana, niin teillä on iso vastuu ja tänään paikalla ei ole kaikki. Me koronasyistä niin olemme joutuneet rajaamaan tätä osallistujajoukkoa, mutta tämä on meille keskeinen ja tärkeä toimija. Kiitoksia teille. Sitten meillä on erittäin tärkeää, että he eivät tee yksin tätä asiaa, vaan sitten tämä kansallinen näkökulma onnistuu, niin meillä on sitten yhteistyökumppanit ja neuvonantajat. Kaikkea tätä työtä, mitä tehdään, niin meillä on tarkoitus, että sitä opponoidaan. Muut toimijat, muut kunnat, me avoimesti rakennetaan tätä, kaikki pääsevät opponoimaan ja kertomaan. Ja mä näen, että meillä on täällä erittäin keskeiset toimijat, on opetus- ja kulttuuriministeriön opetushallitus, josta jo pääjohtaja Heinonen tuossa puhui heidän roolistaan, se tuli minusta selkeäksi ja ilolla voidaan todeta, että he ovat todella hyvin sitoutuneet ja tekevät töitä tämän yhteisen digitalisaation kehittämiseksi. Ja sitten meillä on tärkeässä roolissa Kuntaliitto. Kuntaliitos edustaa kaikkia kuntia ja hienoa, että meillä on Päivärinnan Terhi täällä johtaja Kuntaliitosta, niin mukana ja niin Kuntaliiton kautta muut kunnat tietävät ja myös Kuntaliitolla on vahvaa digitaalista roolia, kuinka meillä on yhteiset palvelut, niin Kuntaliitto on tärkeässä asemassa. Ja nyt sitten meillä on hienoa, että Suomessa on meidän Digi- ja väestötietovirasto, DVV, jolla on jo valmiina meille suuri joukko, ainakin noin 11 erilaista asiaa, jota me voimme hyödyntää suoraan DVV:n. Meidän ei tarvitse keksiä pyörää uudestaan, vaan me voimme hyödyntää sitä, mitä valtio on jo tehnyt, ja ottaa ne suoraan tänne. Niin tässä on meidän nämä ehkä tämmöiset isot organisatoriset yhteistyökumppanit, ja sitten meillä on hurja määrä. Meillä on tämä neuvonantajaryhmä, ja täältä pääsee opponoimaan myös kaikki muut toimijat. Ja sitten koko tämä ekosysteemi, eli sitten kaupalliset kumppanit, kolmannen sektorin kumppanit, niin ovat tärkeitä. Ja viimeisenä mä haluan tässä tuoda esille sitten, että jonkun tulee johtaa ja mahdollistaa tätä ja ohjata ja seurata toimintaa, että me saadaan tehtyä, niin sitten meillä on hankkeen johtamisessa ohjausryhmä. Ja tässä ohjausryhmässä tällä hetkellä on kaikesta 5 kaupungista ja kuntien tierasta kustakin 2 edustajaa. Voitaisiin tehdä vaikka niin, että ohjausryhmän väki, olkaa hyvä ja noustaan seisomaan. Meillä on täällä suuri joukko ohjausryhmäläisiä myöskin. Eli tässä todetaan, niin meillä on Oulusta paikalla 1 Penttilän Mika. Ja sitten meillä on paikalla Espoosta Luttisen Harri. Sitten meillä on Tampereelta Lauri Savisaari ja Jarkko Oksala. Sitten meillä on Turusta paikalla Timo Jalonen, joka puhui. Kuntien tierasta meillä on paikalla täällä seuraava puhuja, toimitusjohtaja Jyrki ja Pauli. Ja sitten meiltä Vantaalta on meidän tietohallintojohtaja Matti Lampo ja minä. Ja sitten meillä on asiantuntijasihteerinä Anna Österman. Niin tämmöisellä
porukalla me sitten ohjataan ja johdetaan tätä. Hienoa kiitoksia teille, että olette päässeet paikalle. Unohdin sanoa, että Turusta on Jaakko Stolberg, joka ei ole nyt tällä matkassa, niin, ja Espoosta Harri Rinta-aho, joka ei ole päässyt paikalle, niin tällä porukalla mennään. Näillä sanoilla niin toivotan sitten seuraavan puhujan paikalle. Ilkka jo vähän viittasikin seuraavaan puhujaan, eli seuraava puhuja on siis Tieran toimitusjohtaja Jyrki Halttu. Selvä. Kiitoksia kaikille mahdollisuudesta vielä kerran olla mukana tässä merkkitilaisuudessa. Ja haluaisin puhua nyt muutaman sanan Tieran roolista. Tiera on kuntien kumppani tässä hankkeessa ja yhtiö täytti nyt 10 vuotta syyskuussa. Ja Tieran tavoitteena on kuntakentän toiminnan uudistaminen ja kuntakentän ICT-modernisointi ja yhdistäminen. Ja näistä molemmista on hyvinkin voimakkaasti kysymys tässä DigiOne-hankkeessa. Jos puhutaan hetki tästä hankkeesta, tämä jakautuu kahteen merkittävään vaiheeseen. Ensimmäinen on kehitysvaihe tästä vuoden 2023 loppuun. Kehitysvaiheesta vastaa Vantaan kaupunki. Ja sen jälkeen alkaa toinen vaihe, jalkauttamisen vaihe, jossa DigiOnea viedään merkittävästi eteenpäin 5 kunnasta koko Suomen kuntakenttää. Ja tässä Tieralla on johtorooli, ylläpitorooli, tukirooli ja myöskin jatkokehitysrooli. Ja meillä on kaikessa tekemisessä tavoitteena se, että vähintään 100 kuntaan pystytään jalkauttamaan ratkaisut, että ne ei jää vain muutaman huviksi ja hyödyksi. Aikaisempien esitysten yhteydessä on noussut monta kertaa esille sanaa ekosysteemi. Ja tällaisia ekosysteemejä ei pystytä rakentamaan ilman alustatalouden konsteja. Ja meillä Tiedassa on tällä hetkellä 3 kuntakentän suurinta ekosysteemiä. Meillä on oppimateriaalien jakeluun ekosysteemi, meillä on palveluiden järjestämiseen ekosysteemi ja meillä on myöskin kuntien verkkokauppaekosysteemi, josta kunnat ostavat suurimman osan oppilaslaitteistaan. Ja tästä DigiOnesta on nyt tarkoitus tehdä kaikista suurin ekosysteemi, Tiedan 4. ekosysteemi. Ja tässä yhtenä tekijänä tulee olemaan avoimuus, avoimet rajapinnat, käytetään avointa lähdekoodia, ei olla rakentamassa suljettua systeemiä, vaan pidetään huolta siitä, että kaikki pääsee mukaan. Jos mennään tältä valoiselta puolelta sitten vähän meidän huolipuolelle, niin kuten olette viime aikoina nähneet, niin 20% nuorista on mielenterveysongelmia ja 15% perusopetuksen päättäjistä. Heillä ei ole luku- ja kirjoitustaitoa ja matematiikan taitoja, joilla pääsisi jatko-opintoihin mukaan. Ja nyt, jos ajatellaan kansallisen hyvinvoinnin ja vaikuttavuuden näkökulmasta, niin DigiOnen tehtävänä on pitää huolta siitä varhaisesta puuttumisesta, pitää huolta, että oppiminen ei eriydy ja pitää huolta siitä, että oppimisanalytiikan keinoin pystytään tuomaan apuja niin, että kaikki pysyy kärryillä mukana. Edelliset puhujat on puhunut kovin paljon Suomesta ja haluaisin tuoda tähän myöskin henkilökohtaisen tervehdyksen ja vaimoni varmaan kuuntelee tuolla linjojen takana. Meillä on perheessä 4 lasta, 2 tyttöä, 2 poikaa, jotka ovat syntyneet 4,5 vuoden välein ja he ovat käyneet koulunsa Espoossa ja Helsingissä, mutta myöskin Pariisissa, Singaporessa, Tokiossa ja Lontoossa. Ja perheeni kanssa asuin 17 vuotta maissa, jossa pienin kaupunki oli samankokoinen kuin koko Suomi. Ja 20 vuotta sitten Kiina oli vielä oppija. Nyt Kiina on edelläkävijä. Ja viime päivien vaalikamppailussa olette nähneet, että Yhdysvallat ei pärjää Kiinalle. Eli globaalisti käydään tällä hetkellä ei välttämättä sotaa, vaan teknologiasotaa ja myöskin kilpaillaan osaamisella. Ja tämän asian haluaisin nyt nostaa voimakkaasti tässä esille. Eli DigiOnen pitää olla myöskin alusta, millä Suomen
Suomea pidetään maailmankartalla, koska tulevaisuuden sodat käydään oppimisen ympärillä. Kellä on, millä kansakunnalla on se osaaminen, jolla pärjätään jatkossa? Kiitos kaikille. No niin, ja seuraavaksi meillä on Moilasen Pia Business Finlandilta. Pia oli valitettavasti vähän nuhassa ja todettiin, että on parempi kuitenkin, että tulee streamin kautta. Et vaikka nyt välttämättä koronaa olekaan, niin se on ehkä parempi, ettei ole täällä pärskimässä. Me ollaan vähän edellä aikataulusta, niin katsotaan, onko Pia siellä valmiina. No, Pia itse asiassa on paikalla jo, mutta ihan lyhyesti, niin me ollaan Business Finlandin kanssa kuljettu yhteistä matkaa jo tässä kohta puolitoista vuotta. Ja täytyy sanoa, että Business Finland ei ole pelkästään rahoittaja, vaan he on myös, kun kovasti ollaan puhuttu tästä ekosysteemin rakentamisesta, niin he todellakin ymmärtää sen ekosysteemin rakentamisen tärkeyden ja ovat olleet myöskin sillä puolella vahvasti meidän tukena. Mutta koska Pia on siellä valmiina jo, niin annan nyt Pialle, joka on siis johtava asiantuntija siellä Business Finlandilla, ja annan hänelle puheenvuoron. Ole hyvä, Pia. Tervehdys kaikille. Mä olen tosiaan Pia Moilanen ja Business Finlandista. Ja olen johtavana asiantuntijana ja mun aiheena on erityisesti innovatiiviset julkiset hankinnat. Ja sen lisäksi mä toimin tässä AI Business-ohjelmassa mukana tiimissä, jonka vastuulla on myös alustataloudessa. Ja alustataloudessahan tästä digimodissa on kyse. Ja Business Finland on myös ollut kiinnostunut opetusalasta jo pitkään. Meillä on myös ollut siihen liittyvä ohjelma. Ja syy on se, että opetusala on myös yritysten näkökulmasta ja kasvun näkökulmasta kiinnostava sektori. Markkinan kokohan jopa yli 6 000 miljardia euroa. Ja siellä kuitenkin tuo opetusteknologian osuus on vain noin 25 miljardia. Mutta opetusteknologian markkina kasvaa kovaa vauhtia. Tällä hetkellä se kasvuvauhti on noin 18% vuodessa. Kaiken kaikkiaan digitalisaatioaste on kuitenkin hyvin matala, joka kertoo sen, että siellä on tosi isoja mahdollisuuksia löytää markkinoita. Suomella on hyvä maine ja meillä on digiosaamista ja aika paljon koulutusvientiä yrityksiä. Nyt tietysti pandemian vuoksi tämä digitalisaatio menee vauhdilla eteenpäin ja digiratkaisuja, etäopetusratkaisuja tarjotaan kaikkialla. Tässä muutaman vuoden sisällä me ollaan rahoitettu noin 150 opetusteknologiaan liittyvää projektia ja ollaan viivutettu noin 30 miljoonan panostus opetusteknologia-alalle. Se tarkoittaa, että Business Finlandin osuus tästä on karkeasti noin puolet. Ja toinen puoli on sitten pääosin yritysten tai tässä tapauksessa esimerkiksi Digivanin tapauksessa kuntien omaa panostusta. Digivan on yksi merkittävimmistä panostuksista, mitä Business Finland on viime aikoina opetusalalle lahjoittanut. Ja tämä on myös samalla oivallinen esimerkki siitä, miten julkinen sektori voi innovatiivisia hankintoja hyödyntäen kehittää markkinoita ja uudistaa. Business Finland lähti rahoittamaan Digivania sen takia, että me nähtiin, että meillä on tietysti loistava pohja lähteä viemään digitalisaatiota tähän opetusalalle. Meillä on täällä maailmanluokan oppimistulokset. Meillä on loistavaa opettajakoulutusta. Meidät tunnetaan. Meillä on myös monipuolista opetusteknologiaa, osaamista. Ja sitä meillä tukee
sekä tämmöiset innovatiiviset opetusmetodit, joita meillä osataan käyttää, mutta myös vahva ICT-sektori. Ja pelialan osaaminen on semmoinen, joka tukee tätä myös tätä opetusteknologiasektorin kehittämistä. Alustauudistus on tervetullut ja todella hyvä tulokulma lähtee viemään digitalisaatiota systemaattisesti eteenpäin. Me nähdään, että se alustauudistus on paitsi kiinnostava yrityksille ja tarjoaa kasvumahdollisuuden yrityksille, niin sen lisäksi se lisää vahvistaa tätä opetuksen tasapuolisuutta ja räätälöintiä niin, että pystytään tarjoamaan yksilöllisempää opetusta oppilaille. Oppilaat voi keskittyä oppimiseen ja opettajan opettamiseen. Ja tämän alustan kautta nähdään, että näiden digitaalisten työkalujen käyttöönotto kunnissa helpottuu ja tehostuu. Päästään luomaan yhteisiä pelisääntöjä, rajapintoja, joiden kautta sitten ratkaisujen skaalautuminen vauhdittuu. Ja erityisesti se, että päästään automatisoimaan esimerkiksi rutiineja tai hallintotoimintoja ja tekemään parempia päätöksiä tiedolle johtamista niin, ja tuottamaan tietoa myös tutkimuksen kehityksen tarpeisiin. Oli sellaisia asioita, jotka nähdään, että niillä on niin merkittävä vaikutus meidän elinkeinoelämään. Ja Business Finlandin, me ollaan niin nähty ja katsottu, että, ja tiedetään, että alustojen käyttäjäkunnan on oltava laaja, jotta niillä alustoilla on menestymisen mahdollisuuksia. Ja nyt tietysti se, mitä Digimanissa tällä hetkellä on tapahtunut, että on saatu uusia jäseniä mukaan, on saatu kuntien tiedon mukaan, pitää vahvistaa Digimanin onnistumisen mahdollisuutta todella merkittävästi. Ja mitä laajempi se käyttäjäpohja on, sitä kiinnostavampi alusta on yrityksille. Ja sitten vastaavasti yritykset ja yritysten tarjoama tietysti tekee siitä alustasta ja sen palveluista kiinnostavaa. Se, mikä on seuraavassa vaiheessa varmasti tärkeää ja vielä lisää Digimanin kiinnostavuutta on se, että digitaalisissa palveluissa syntyy dataa. Ja sitä dataa jalostamalla, muokkaamalla, anonymisoimalla, sitä voidaan lähteä hyödyntämään. Ja data ruokkii taas lisää innovaatiota. Ja sitten tämän data taas liimaa ja tekee tästä alustasta entistä kiinnostavamman paitsi yritykselle, tutkimukselle, viranomaisille, kunnille. Ja yhdessä sitten näiden toimijoiden kanssa tästä syntyy ekosysteemi. Ja sitähän tässä ollaan jo lähdetty rakentamaan. Ekosysteemi puolestaan parantaa taas yritysten mahdollisuuksia innovoida, kasvaa ja menestyä. Eli se vuorovaikutus siellä ekosysteemissä ruokkii lisää innovaatioita. Ja nyt Digiman on onnistunut tässä erittäin haastavassa yhteistyön rakentamisen työssä. Se on laajentunut, se on herättänyt kiinnostusta yrityksissä ja me nähdään, että nyt ollaan kasvattamassa Suomen ainutlaatuista EdTech, eli opetusteknologian ratkaisujen innovaation ekosysteemi. Meillä on mahdollisuus kääntää maailman opetusalan katseita Suomeen ja kasvattaa tästä sellainen toimiala, joka hyödyttää sekä meidän kouluja, oppimista, että sitten yrityksiä. On hienoa olla tänään täällä ja lausumassa näitä sanoja, ja mä toivotan Business Finlandin puolesta onnea kaikille tähän uuteen Digiman vaiheeseen. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset Pia, ja toivottavasti nämä aplodit kuuluu myöskin sinne striimin taakse. Seuraavaksi meille tulee kertomaan hankkeessa oleva Vantaan hankepäällikkö Anna Österman. Hän ja näiden muiden yhteistyökuntien
juuri nimetyt tai pian nimettävät hankepäälliköt tulee olemaan tässä todella paljon vartioina. Tämä ei ole mikään ICT-harjoitus, vaan me nimenomaan haetaan toiminnan muutosta sinne arjen tekemiseen niin, että tulevaisuudessa se oppiminen ja hyvinvointi lisääntyisi. Ole hyvä, Anna. Kiitoksia. Kuten Kirsi tuossa sanoi, niin mä toimin tässä hankkeessa hankepäällikkönä Vantaan päässä. Ja tämä meidän minun ja tulevien kuntien hankepäälliköiden yksi tärkeä tehtävä on viedä tätä toiminnan muutosta eteenpäin. Ja tämä ei tosiaan ole mikään ihan yksinkertainen tehtävä, se on äärimmäisen kiinnostava. Eli meidän tehtävä on tietyllä tavalla huolehtia siitä, että tämä tuleva palvelu sitten aidosti tukee niiden meidän käyttäjien työtä ja sitä oppimista ja hyvinvointia kouluissa ja oppilaitoksissa. Tässä on tullut jo aamun aikana mainittua se monta kertaa, että tässä tietysti tehdään ja rakennetaan koko ajan tätä digitaalista palvelualustaa ja paljon mietitään sitä, että minkälaisia hyötyjä me digitalisaation avulla saadaan. Ja mä näkisin sen myös niin, että me nyt aidosti pohditaan myös yhdessä sitä, että ne digitalisaation se potentiaali saadaan aidosti käyttöön. Että siellä on vielä paljon semmoista hyödyntämätöntä mahdollisuutta, mikä nyt sitten halutaan valjastaa tässä opetus- ja koulutussektorilla käyttöön. Mutta yhtä lailla me tehdään tässä aika isoa toimintakulttuurin muutosta koko ajan. Ja voisi ajatella tietysti näin, että DigiOne tukee sitä muutosta. Sitä tehdään varmasti koko ajan siellä ja korona-aika ja kaikki ovat kannustaneet siihen, että paljon on tapahtunut muutoksia viime aikoina. Mutta koko tämän DigiOne-hankkeen aikana tullaan paljon miettimään sitä, että minkälainen se on se tulevaisuuden koulujen ja oppilaitosten arki. Miltä näyttää oppiminen tulevaisuudessa ja opetus tulevaisuudessa. Ja minkälainen on oppijan ja opettajan rooli. Tästä nyt muutama sana tai nosto tämmöisistä keskeisimmistä teemoista tässä. Ennen kaikkea tässä tullaan rakentamaan oppijan näkökulmasta tämmöistä ehyttä kasvun polkua tai oppimispolkua. Ja tietyllä tavalla voisi ajatella, että digitalisaatio hyödyttää sitä monella tavalla. Ensinnäkin se, että se tieto kulkee sen oppijan mukana ja tämä tiedolla johtaminen saadaan niin kuin käytäntöön, niin mahdollistaa sen, että me voidaan sitä oppimispolun varrella muodostuvaa tietoa aidosti hyödyntää siinä oppimisen ja hyvinvoinnin tukena. Me ollaan oikeastaan tässä, tämä hyvinvointi halutaan koko ajan pitää tässä oppimisen rinnalla ja itse ajattelen sen aika puhtaasti sillä tavalla, että oppimista ei oikeastaan voi tapahtua ilman, että ne meidän oppijat voi hyvin ja toisaalta myös päinvastoin, että kyllä ne kulkee nämä kaksi asiaa hyvin paljon käsi kädessä ja tukevat toisiaan. Opetussuunnitelma on toki aina semmoinen ohjaava väline siinä opetuksessa ja opetuksen suunnittelussa, mutta DigiOneissa me tietyllä tavalla nyt vielä tuodaan se paremmin näkyviin opettajille. Varmistetaan niin, että siellä alustalla on opetussuunnitelmat näkyvissä, sieltä tuodaan ne tavoitteet ja ennen kaikkea, että ne tuodaan myös näkyviin oppijalle ja huoltajalle. Huoltajilla on myös mahdollisuus paremmin seurata sitä oppimisen etenemistä, sitä, minkälaisia tavoitteita kussakin oppimiskokonaisuudessa on asetettu ja miten sitä niin kuin arvioidaan sitä työskentelyä. Myös ne arviointikäytänteet tuodaan paremmin näkyviin. Tämä on ihan hirveän tärkeä asia, että me niin kuin oikeasti myös saadaan sitä opetuksen laatua edistettyä ja niitä oppimistuloksia. Ja toinen on siis se, että oppija on koko ajan keskiössä. Paljon mietitään sitä, että miten me voidaan paremmin tukea niitä yksilöllisiä oppimistavoitteita, eriyttää opetusta ja tukea niin kuin niistä lähtökohdista, joista kukin lähtee sille oppimispolulle, niin niistä tukea sitten oppijaa. Ja Olli-Pekka Heinonen taisi mainita tämän tasa-arvon, niin kyllä se on ollut meillä hirveän tärkeä arvo koko DigiOnen ajan. Eli tavallaan sen opetuksen yhdenvertaistaminen ja yhdenvertaisten mahdollisuuksien luominen kaikille oppijoille. Ja nyt sitten, kun tämä yhteistyö lähtee liikkeelle, niin
niin me nähdään se niin kuin tavallaan semmoisena isona kansallisena arvona myös, että DigiOneilla pystytään tukemaan sitä oppimisen ja opetuksen yhdenvertaistamista. Käyttäjäystävällisyys on ihan kaiken A ja O. Et kun tätä palvelualustaa mietitään ja tehdään, niin siinä on koko ajan lähtökohta on se, että kuka se loppukäyttäjä on ja miten siitä palvelukokonaisuudesta tulee semmoinen, että se arkea hyödyntää. No sitten se, että miten tätä työtä nyt tehdään, niin tämä on meille iso ponnistus. Ja me ollaan nyt, niin kuin Jouni Kilpi tulee kohta esittelemään tarkemmin tätä palvelualustaa, niin me ollaan nyt pilkottu sitä palvelualustaa tämmöisiin aika konkreettisiin osaprojekteihin. Ja niihin kuhunkin projektiin tullaan osallistumaan meidän käyttäjiä aika laajamittaisesti. Eli me tunnistetaan niitä eri rooleja ihan koulusihteereistä, rehtoreihin, huoltajat, oppijat, opettajat, opot ja niin edelleen. Ja otetaan heitä mukaan tähän suunnitteluun. Eli siis tavallaan he miettii sitä, että mikä olisi heidän kannalta kaikkein paras palvelu, miten se tukee heidän työtä ja sitä oppimista. Ja tavallaan se on tärkeä kuulla herkällä korvalla, että mikä se ajattelu on. Ja me tehdään sitä yhdessä. Ja tätä me lähdetään nyt sitten tänään kuntien kanssa myös yhteistyössä miettimään, että miten me tämä yhteistyö tässä luodaan tulevina vuosina. Opettajien yhteistyö on myös tärkeä arvo. Eli kun näitä opetuksen suunnittelun tavallaan välineitä ja keinoja tulee paremmin saataville, niin opettajat voi myös jakaa niitä suunnitelmiaan toisille. Ja tavallaan mä koen, että tämmöinen yhteisopettajuuden idea ei ole varmaan häviämässä minnekään päin, vastoin korostuu entisestään. Ja nyt DigiOneilla myös sitten tarjotaan siihen parempia mahdollisuuksia. Tiedolla johtamisesta on tässä sanottu jo monissa puheenvuoroissa, mutta ja mä itse uskon niin, että se on semmoinen isompi teema, joka on ollut monissa kunnissa viime vuodet paljon esillä, ja siihen on tehty paljon ihan niin kuin teknologisiakin ratkaisuja, mutta se teknologia ei ratkaise kaikkea, eli kyllähän siinä on hirveän oleellista myös se, että miten sitä tietoa sitten ihan aidosti hyödynnetään. Nyt me toki luodaan niitä mahdollisuuksia, se alusta tarjoaa siihen mahdollisuuksia, mutta ihan yhtä lailla meidän täytyy sitten yhdessä pohtia sitä, että miten me hyödynnetään sitä tietoa, miten se tulee paremmin saataville ja miten sitä voidaan käyttää siihen opetuksen arviointiin, suunnitteluun, tukemiseen ja sitten myös tietenkin siihen toiminnan arviointiin ja palveluiden kehittämiseen. Ja niin kuin OPH-puheenvuorossa tuli esille, niin ihan yhtä lailla meidän täytyy miettiä se niinkin, että tavallaan koko ajan DigiOne tarjoaa tietoa myös valtakunnallisesti. Eli se aspekti tulee tähän mukaan ja tutkimuslaitosten ja tutkimustahojen kanssa tullaan myös tekemään yhteistyötä tässä tulevina vuosina. Oikeastaan tämmöisenä yhteenvetona mä sanoisin, että me tehdään tässä niin kuin isoa teknologista muutosta, mutta ennen kaikkea me tehdään tämmöistä isoa toiminnallista ja toimintakulttuuriin pohjautuvaa muutosta, jota sitten näillä digitaalisilla ratkaisuilla tuetaan. Ja tämä on meille kaikille iso ponnistus, mutta hirveän tärkeä tehtävä. Ja nyt innolla odotan, että tämä yhteistyö lähtee tästä käyntiin. Kiitos. Kiitoksia, Anna. Seuraavaksi meillä on sitten tulossa Kilven Jouni kertomaan tuosta palvelualustan rakentamisesta. Eli Jouni vastaa sitten meidän arkkitehtuuria ja teknisestä tiimistä kokonaisuudessaan ja tekee tosiaan Annan ja muiden kaupunkien hankepäälliköiden kanssa todella tiivistä yhteistyötä. Heillä on asetettu, no voisiko sanoa valtavat paineetkin, mutta heillä on myös iso vastuu ja samaan aikaan me tehdään todella, todella hyvää yhteistyötä heidän kanssaan. Ole hyvä, Jouni. Kiitos, Kirsi. Eli tosiaan nimi on Jouni Kilpi ja mä vastaan siitä, että kaikki ne mitä Anna tai Ilkka tai Olli-Pekka tuossa äsken kertoi, että pitää saada se oppia siihen keskiöön ja kehitetään sitä järjestelmää, niin me yritetään sitten aikanaan saada se toteutettua sillä, että me pystytään toteuttamaan kaikki ne vaatimukset ja toiveet, mitä sen alustan päälle on asetettu. Mennään pikkasen seuraavaan aiheeseen, niin me ollaan pystytty
tai pyritty jakamaan se loogisiin vaiheisiin ja loogisiin paloihin. Ja tällä hetkellä me ollaan jo nyt aloitettu Digivanin alustaa rakentamaan. Siellä tulee olemaan sitten hiekkalaatikko esimerkiksi noille kaupallisille toimijoille, jonka kautta ne pystyy todellisella datalla testaamaan ja kehittämään niitä omia palveluitaan. Se on myös se paikka, missä ne kaikki oppijoiden ydintiedot tulee sijaitsemaan. Ja sitä kautta sitten pystytään jakamaan sitä ydintietoa myös sinne toiminnalle tai tiedolle johtamisen avuksi. Sitten me ollaan jaettu se sillä, että meillä on Digivanin itse kehittämiä palveluita. Siellä on se oppilaitoshallinta, siellä on vuosisuunnittelu, siellä on opetuksen suunnittelu. Ja sen jälkeen, sitten kun me ei itse tulla kehittämään kaikkea, vaan me tullaan käyttää hyödyksi jo sitä, mitä aikaisemmin tehty, tai sitten nyt kilpailuttaa uusia palveluita, niin meillä on Digivan vaikutteisia palveluita. Ja siellä Digivan vaikutteisissa palveluissa meillä on muun muassa luku- ja työjärjestys- ja tilankäytön hallinta. Iso työ opettajilla, rehtoreilla tällä hetkellä nykyaikana suunnitella ne lukujärjestykset ja saada ne toimimaan kunnolla. Sillä lailla, että esimerkiksi yläastelaisilla tulisi hyppytunteja. Sitten siellä on toinen iso, ehkä huoltajille ja oppijoille kaikista eniten näkyvä palikka on nimenomaan se kodin ja koulun välinen yhteistyö. Haetaan uusia tapoja siitä, että miten opettajat pystyvät viestimään huoltajien kanssa, miten käydään kommunikaatiota oppijoiden kanssa ja miten saadaan entistä paremmin sitä yhteistyötä sen kodin ja koulun välillä tehtyä sillä, että pystytään huolehtimaan tulevaisuudessa niistä oppijoista entistä paremmin. Isona ponnistuksena meillä tulee siellä hakemisen dokumentin ja päätöksenteon palvelu. Paljon tehdään tällä hetkellä työtä vielä manuaalisesti. Käytetään paperilomakkeita, jota sitten kuljetellaan kodin ja koulun välillä. Ja sitä työtä tullaan digitalisoimaan tulevaisuudessa huomattavissa määrin. Sen lisäksi sitten on iso joukko palvelun tarjoajia, jotka tarjoaa jo tällä hetkellä niitä kaupallisia palveluita. Ja niille kaupallisille palveluille me tullaan rakentaa rajapinnat, minkä kautta ne pystyy pääsemään käsiksi Digivanin ydintietoihin. Ja kun Digivanista on tehty yhteydet sinne kuntien taustajärjestelmiin, niin näiden palvelun tuottajien ei enää tarvitse rakentaa joka kerta integraatiota eri kuntien kanssa, vaan me saadaan tehtyä ne sieltä Digivanin kautta, ja tämä tulee tulevaisuudessa helpottaa huomattavasti niiden palveluntarjoajien työtä, koska kun ne on testannut sen oman palvelunsa sen Digivanin hiekkalaatikon kautta, ne tietää, että sitä kautta ne saa sitten tarjottua sitä palvelua kaikille Digivanissa mukana oleville kunnille. Sitten tosiaan iso työ, mitä tällä hetkellä tehdään, niin on käydään läpi erilaisia kansallisia järjestelmiä, miten pystytään automaattisesti hakemaan koulutusrakenteita, OPS-tietoja, kaiken näköisiä asioita. Ja siinäkin on tavoite se, että kaikki haetaan kerran Digivaniin ja lisätään sitten sinne oppijoiden alle ne tarvittavat tiedot ja sitä kautta pystytään käyttämään niitä sitten erilaisissa palveluissa. Mennään seuraavaan dian. Aikataulullisesti kehitystä on alettu tekemään jo. Tällä hetkellä me tehdään varsinkin Digivanin alustaa, rakennetaan siellä noita Digivanin omia palveluita. Ja seuraava vaihe on siinä sitten mennä loogisesti eteenpäin. Me ruvetaan tai ollaan aloitettu jo tekemään koulutuksen järjestämisen palvelua. Ja sitten siitä mennään vaihe vaiheelta eteenpäin. Iso ponnistus ensi vuonna tulee olemaan se, että me aletaan kilpailuttaa noita vaikutteisia palveluita. Ensimmäisenä kilpailutuksena tulee tapahtumaton lukujärjestyksen ja tilankäytönhallinnan palvelu. Sen kilpailutus tulee alkamaan ensi vuoden helmikuussa. Seuraavana tulee maaliskuun loppupuolella tulee tuo kodin ja koulun välinen yhteistyö. Ja sitten toukokuussa päästään siihen vaiheeseen, että sitten tuo hakemisen dokumentti- ja päätöksenteon palvelu kilpailutetaan. Kaiken tämän tarkoituksena on se, että pilotit alkaisi aika monessa tuolla 22 puolessa välissä ja sitten lopullisesti 23 elokuussa meillä olisi jokaisesta mukaan liittyvästä kunnasta vähintään yksi
perusasteen koulu, yksi yläaste ja yksi lukio, joka ottaisi käyttöön sitten kaikki Digimanin palvelut. Eli meillä on noin 3 vuotta aikaa rakentaa näitä palveluita. Ja se tehtävä, niin kuin Kirsi sanoi, niin aika paljon on asetettu paineita, mutta tullaan tekemään parhaamme yhteistyössä kuntien kanssa, yhteistyössä kaikkien tahojen kanssa siinä, että kunnat ja opettajat ja muut tahot on ne, ketkä määrittää sitä, että mitä siihen palveluun rakennetaan. Me ollaan sitten vaan se viimeinen taho siellä, joka huolehtii siitä, että niitä vaatimuksia ja toiveita saataisiin otettua sinne mukaan. Ja sitten sen jälkeen, kun ne tuotantopilotit on siellä 23 loppupuolella saatu aloitettua ja vietyä läpi, niin sen jälkeen se tarkoittaa sitä, että silloin jo osittain palvelut on siirretty Tieran vastuulle. Tiera on mukana kehityksessä koko ajan ja hanke päättyy 23 loppuvuonna ja sitten 24 Tieralla on jo täys vastuu siitä, että lähtee viemään sitä sitten laajemmissa käyttöönotoissa eteenpäin. Iso kiitos siitä luottamuksesta, mitä olette antanut meidän kehitystiimille, ja toivotaan, että kaikki menee suunnitelmien mukaan. Kiitoksia. Kiitoksia, Jouni. Täytyy sanoa, että olemme olleet erityisen onnekkaita. Meille tämä korona-aika on ollut itse asiassa tosi hyvää aikaa. Me ollaan saatu tosi hyviä uusia devaajia, uusia arkkitehtejä joukkoon mukaan. Ja siitä olemme tosi kiitollisia. Seuraavaksi spiikkaan oikeastaan itseni uudestaan sisään. Eli jos meillä on striimin taakse tullut uusia ihmisiä, niin mä oon tämän DigiOne-hankkeen hankejohtaja. Ja kerron nyt teille vähän tuosta ekosysteemin rakentamisesta. Ekosysteemi ei synny itsestään, vaan se on synnytettävä. Miksi on sitten niin tärkeää? Toiset pitää sitä ehkä höpönä, kun puhutaan bisnesekosysteemeistä. Jos otetaan tuota liikemaailmasta esimerkkiä, niin Apple on siitä loistava esimerkki, että kaikki sen tietää. He on yksi ja niistä, jotka ovat hyvin onnistuneet. Mä itse uskon siihen, että Applen yksi tärkein menestystekijä, muun muassa miksi he voitti Nokian, oli se, että he kykeni houkuttelemaan siihen samaan ekosysteemin järjestelmätoimittajat, laitetoimittajat, ne palveluntuottajat, niiden appien tuottajat. Ja sitten he pystyivät houkuttelemaan siihen käyttäjiä. Ja sehän ruokkii toinen toisiansa. Jos te saatte paljon käyttäjiä mukaan siihen, niin se houkuttelee palveluntuottajia. Ihan samanlaisesta munakana-efektistä meillä on itse asiassa DigiOneissa kyse. Me tarvitaan koulutuksen järjestäjiä, jotta me saadaan houkuteltua niitä palveluntuottajia mukaan. Ja me tarvitaan hyviä innovatiivisia palveluita, jotta me saadaan koulutuksen järjestäjät mukaan. Avataan pikkusen taustaa, vähän ehkä salaisuuden verhoakin liittyen meidän strategisiin päätöksiin, mitä tässä on pitkin matkaa tehty. Varmaan meidän nykyisetkin ohjausryhmäläiset, kohta entiset ohjausryhmäläiset, niin tulee varmaan semmoisia aha-elämyksiä, että noinhan me muuten tehtiinkin. Eli ensimmäinen yksi kysymys oli se, että lähdetäänkö me kilpailuttamaan tämä koko kokonaisuus. Jos me hankittaisikin se yhdeltä isolta toimijalta, joka rakentaisi sen palvelualustan alihankkijakumppaneineen ja lähtisi pyörittämään ja operoimaan sitä ekosysteemiä. Tämä oli yksi strateginen vaihtoehto. Me lähdettiin käymään keskustelua näiden eri toimijoiden kanssa. Ja viesti pieniltä toimijoilta oli hyvinkin selvä.
he pelkää sitä, että siihen tulee joku iso toimija, joka dominoi sitä alustaa ja nostaa hintoja ja niin edelleen. Sitten me käytiin keskusteluja isojen toimijoiden kanssa ja heidän viesti oli taas se, että ei he välttämättä tarvitse teitä, heillä on omia alustoja. Ja vaikka haluttaisikin sitä yhteistyötä, niin ei sitä ainakaan haluta tehdä niin, että joku iso kumppani omistaa sen alustan ja he ikään kuin menisivät kilpailijan alustalle. Ja tätä myöten oli aika selkeää. Eli me haluttiin tälle alustalle julkinen omistaja. Sitten seuraava tärkeä strateginen päätös lähti sitten tuolta kuntatoimijoiden puolelta. Me tavattiin yli 30 eri kunnan edustajaa, käytiin heidän kanssa keskustelua. Ja yksi tärkeä viesti sieltä oli se, että ei me haluta tulla niin sanotun valmiin pöydän ääreen. Eli meidän ajatus ensin Vantaalla oli se, että ensin me rakennetaan palveluja ja sitten kutsutaan muut mukaan. Ja viesti oli hyvin selvä. Me haluamme olla itse päättämässä, kehittämässä, tekemässä yhdessä tätä palvelua. Ja jälleen kerran tuli tärkeä strateginen muutos. Tämä itse asiassa pitää tehdä yhdessä ja muut haluaa tehdä sen yhdessä ja käydä tämän matkan meidän kanssa. No, oli päästy siihen vaiheeseen, että kunnat olivat kiinnostuneita, tiiviisti mukana. Seuraava kysymys oli sitten se lopullinen omistajuusratkaisu. Me käytiin laajaa keskustelua erilaisten julkisten toimijoiden kanssa ja lopun perin päädyttiin kuitenkin siihen ratkaisuun, että kyllä ne on ne kunnat, jotka me halutaan, että on siellä kuskin paikalla. Ja viime keväänä meillä oli oikeastaan kaksi skenaariota siinä omistajuusvaihtoehdosta jäljellä. Toinen oli täällä mukana oleva kuntien tiera. Ja toinen vaihtoehto oli perustaa uusi DigiOne in-house-yhtiö. Me tehtiin sille yritykselle myös, tai mahdolliselle tulevalle yritykselle liiketoimintasuunnitelma. Arvioitiin niiden kahden eri skenaarion välillä. Ja viesti, se analyysin tulos oli aika selvä, että me halutaan tehdä kuntien tiedon kanssa yhteistyötä. Synergia Tieran kanssa oli niin merkittävä, että meidän ei kannattaisi lähteä uutta yhtiötä perustamaan. Ja sitä myöten muut näistä kunnista oli jo Tieran omistajia, niin sitä myöten myöskin Vantaa on nyt päättänyt liittyä kuntien Tieraan. Eli nämä kolme valintaa on ollut ehkä yksiä tärkeimpiä meidän matkalla. Niitä tärkeitä valintoja tulee olemaan matkalla vielä paljon enemmänkin. Niitä on erittäin hienoa tehdä tulevien yhteistyökumppanien kanssa yhdessä. Mä palaan vielä vähän siihen Applen ekosysteemiin. Applehan ottaa 30% siitä myynnistä, jota ne toimijat on myynyt siinä alustalla. Ja kovin moni ei koe sitä reiluna. Myöskin operaattorit odottaa, että saataisiko sinne vähän enemmän toimijoita sinne markkinaan, jotta se Apple ei olisi niin dominoima. Noin vuosi sitten olin Business Finlandin alustatalous 2.0 seminaarissa kuulemassa ja myöskin DigiOnea esittelemässä. Siellä Jyrki Suokas totesi, että avoimet ja reilut ekosysteemit tulevat korvaamaan nykyiset mallit tulevaisuudessa. Se oli se hänen ennusteensa ja siinä kohtaa mulla tavallaan lamppu syttyi ja mä ajattelin, että hei, juuri tuollainen me halutaan olla. Me halutaan olla avoin ja me halutaan olla reilu. Ja se, mitä me erityisesti halutaan, on se, että jokainen toimija tulee hyötymään tuosta ekosysteemistä.
Tuossa ensi vuoden puolella me aloitetaan kova työ määrittää niitä ekosysteemin pelisääntöjä kaikkien noiden eri toimijoiden näkökulmasta. Käyttäjät, opetuksen järjestäjät, tutkimustahot, alustan omistajat, palveluiden tuottajat, sisällön tuottajat. Me halutaan kuulla heitä ja luoda ne yhteiset ja reilut, mahdollisimman reilut pelisäännöt. Ja se ei edes riitä, että me tehdään nyt alkuun ne yhteiset reilut pelisäännöt, vaan tosiasia on se, että meidän pitää varmistaa päivä, viikko, kuukausi, vuosi toisensa jälkeen, että kaikki kokee saavansa siitä yhteistyötä. He kokee, että heihin luotetaan ja että se yhteistyö syntyy. Tässä kohtaa mä haluaisin sanoa lämpimät kiitokset kaikille meidän sopimuskumppaneillemme. Espoolle, Oululle, Tampereelle, Turulle sekä kuntien Tiaralle ja tietysti myös Vantaan väelle, joka on tehnyt tosi kovasti töitä. Erityiskiitos meidän hanketiimille, joka on puurtanut hanketta täysillä eteenpäin. Ja samaan aikaan erityisen lämpimät kiitokset myös niille, jotka ovat rehellisesti sanottuna vääntäneet ja puurtaneet sen sopimuksen parissa yötä päivää. Ja osin uhranneet kesälomaansakin sen tekemiseen, että me ollaan saatu se syntymään. Se ei ole ollut helppo ponnistus, mutta ihan taatusti sen arvoinen. Nyt mä haluaisin kohottaa maljan DigiOneille. Lämpimät kiitokset teille kaikille, jotka ovat olleet tässä mukana. Kaikille kaupungeille, Tiaralle, meidän muille yhteistyökumppaneille, jotka olette täällä paikalla. Kiitoksia. DigiOne. Nyt pidämme tässä kohtaa lyhyen. Anteeksi. Joka tilaisuudessa pitää olla joku yllätysnumero, niin kuten tässä huomataan, niin Kirsi on kaiken järjestänyt, melkein kaiken ohjat ollut käsissä, niin yllätysnumero on sellainen, että vajan kahden vuoden aikana, niin jos ei Kirsi Lehto olisi tehnyt niin paljon töitä, Duracell-puvumaisesti, koko ajan töitä, taitavasti, osaavasti, niin me emme olisi tässä. Ei olisi Business Finlandin rahoitusta, ei olisi tätä DigiOne-päätöstä. Ja meidän HR-säännöt Vantaalla niin kertoo sitä, että jos haluaa palkita jonkun, niin se pitää tehdä julkisesti arvokkaassa tilaisuudessa. Ja nyt tämän arvokkaampaa, hienompaa tilaisuutta ei voi olla, jotenka tuolta takarivistä Kirsi Lehdon esimies Matti Lampo, tietohallintojohtaja, on antanut mulle tämmöisen tehtävän, että me annamme erikoispalkkion Kirsi Lehdolle uploadit. Ja nostetaan vaikka yksi malja vielä Kirsille. Kiitos. Mä oon aika sanaton rehellisesti sanottuna. Täytyy Ilkka nyt kovasti tuossa kehu, mutta täytyy kyllä sanoa, että ei tällaisia juttuja tehdä yhdessä. Et meillä on... Eikö anteeksi? Mä oon niin sanaton, että sanat ei taivu enää tässä kohtaa. Siis tällaisia juttuja ei todellakaan tehdä yksin, vaan kyllä nämä ihan oikeasti tehdään yhdessä. Mun täytyy sanoa, oikeasti niin kuin kiitokset ensinnäkin Vantaan kaupungin johdolle ja puhun todella laajasti monikossa. Puhun kasvatuksen ja koulutuksen johdosta sen koko laajuudessaan. Terveiset omalle esimiehelleni sinne takariviin ja myöskin hänen esimiehelleen Kirsi Marjalle ja toisaalta Vantaan kaupunginjohtajalle.
Tämä ei ole ollut niin kuin mitenkään helppo matka tähän asti, mutta sitä tukea on aivan käsittämättömästi löytynyt pitkin matkaa. Ja täytyy sanoa, että sekä Vantaan porukka että sitten Jounin porukka hanketiimeineen on venynyt aivan uskomattomiin suorituksiin. Mulle ei rehellisesti sanottuna työuran aikana ole ollut näin hienoa porukkaa, mitä mulla tässä on. Ja nyt kun ollaan tutustuttu sekä näiden muiden kaupunkiin toimijoihin että Tieran toimijoihin, niin se on jotenkin käsin kosketeltavaa, millainen luottamus ja yhteistyön henki tänne on syntynyt. Ja meillä ei varmasti tule olemaan helppo matka edessä, mutta mä oon ihan varma, että tämä on taatusti sen arvoinen. Ja jos joku siihen onnistuu, niin me kyllä onnistutaan. Kiitos kaikille vielä kerran. Tervetuloa kaikki takaisin tänne DigiOne Media-osuuteen. Seuraavaksi tulee kaikkien mukana olevien organisaatioiden lyhyet tervehdykset. Esitellään heidät kaikki tässä kerralla. Ensin tulee Vantaan kaupunginjohtaja Ritva Viljanen, sen jälkeen Oulun kaupunginjohtaja Päivi Laajala, Tampereen pormestari Lauri Lyly, Turun kaupunginjohtaja Minna Arve ja kuntien Tieran toimitusjohtaja Jyrki Halttunen. Ja annan vähän käytännön ohjeita siitä, että Ritva Viljanen ja Päivi Laajala voisi tulla tänne eteen jo ensin. Ja Jyrki valmistautuu sitten oman puheenvuoronsa sillä aikaa, kun striimin kautta tulee Lylyn ja puhe ja muutama videotervehdys. Voitte vaikka valita sen tietokoneen toiselle puolelle. Ja tehdään tämä niin, että hoidetaan puhe aina siitä keskeltä mikrofonin paikalta. Ja siinä kohtaa sitten, kun itse asiassa me joudutaan käyttää striimin ja tämän tilan takia molempia. Okei. Ja kun Ritva Viljanen on tehnyt oman tervehdyksensä, niin sitten vähän vaihdetaan paikkaa ja puhdistetaan mikrofonia siinä välillä. Kiitoksia ja olkaa hyvä. Hyvät kuulijat, sekä täällä läsnä että siellä Streamlinkin päässä. Tämä on minusta merkittävä päivä. Tämä on lähtölaukaus koulujen 2020-luvun isolle digiloikalle. Mä olen melko varma, että tästä päivästä eteenpäin tehdään merkittävää historiaa ja modernisoidaan edelleen suomalaista koululaitosta. DigiOne yhteistyön tavoitteena on luoda oppimisen ja koulutuksen palveluita yhteenkokoava kansallinen digitaalinen palvelualusta. Tavoitteena on, että palvelualustan ympärille kasvaa koulutusalan ekosysteemi, johon kaikki koulutuksen alan toimijat voivat liittyä. Vantaan, Espoon, Oulun, Tampereen ja Turun kaupungit sekä kuntien Tiera ovat tehneet allianssin kaltaisen yhteistyösopimuksen, jolla tulee olemaan pitkäkestoiset ja positiiviset vaikutukset tulevaisuuden oppimiseen ja hyvinvointiin. Aluksi palvelualustan käyttäjiä on noin 350 000, mutta vuoteen 2030 mennessä käyttäjämäärän odotetaan kasvavan yli miljoonaan. DigiOne edustaa uudenlaista ja ainutlaatuista ajattelua siitä, miten yhteistyötä voidaan edistää kuntien kesken, yhteistyössä valtion ja yksityisen palveluiden tuottajien kanssa. On hienoa, että Suomessa kyetään toimimaan tiiviisti yhteistyössä yli organisaatio- ja toimialarajojen. Lämpimät kiitokset opetus- ja kulttuuriministeriölle ja opetushallitukselle siitä, että he ovat aloittaneet merkittävän työn koulutuksen pelisääntöjen yhtenäistämiseksi ja koulutuksen yhteentoimisuvuuden edistämiseksi. Kiitokset myös kuntien Tieralle, joka on saanut meidät vakuuttuneeksi siitä, että yhteistyötä kannattaa rakentaa juuri Tieran kanssa. Yhteistyösopimuksen myötä myös Vantaa on päättänyt liittyä kuntien Tieraan. Korona-aika on tuonut esiin uudenlaiset haasteet kuntatoimijoille.
Meidän on kyettävä ylläpitämään laadukasta opetusta yhdenvertaisesti. Hyvinvoinnista on pidettävä huolta uudenlaisesta aikakaudesta huolimatta. Korona luo paljon paineita kuntien taloudelle. Myös siksi kuntien välinen yhteistyö on erittäin tärkeää. Siten voimme kehittää palveluita yhdessä ja luoda uudenlaista synergiaa kaikkien toimijoiden välille. Toivottavasti Digivan puitteissa saadaan luotua myös uudenlainen toimintamalli kuntien eri toimialojen väliseen yhteistyöhön. Juuri ilmestyneen OECD:n raportin mukaan Suomella on vielä paljon tehtävää digitaalisuutta kehitettäessä. Me uskomme kuitenkin siihen, että Suomen on yhä mahdollista kavuta Euroopan huipulle, jopa maailman huipulle. Digivan vastaa juuri näihin OECD:n tunnistamiin haasteisiin. Digivan luo ainutlaatuisen alustatalousekosysteemin, jossa ei olla vain digitoimassa prosesseja, vaan mietitään, kuinka prosessit rakennetaan uudella tavalla, käyttäjäystävällisesti ja oppia tukien eri elinkaaren vaiheissa. Rajapinnat ja data ovat avoimia kaikille niille toimijoille, jotka sitoutuvat noudattamaan Digivan ekosysteemin pelisääntöjä. Käyttäjien tietosuojasta ja palveluiden tietoturvasta tullaan huolehtimaan asianmukaisesti. Hanke on iso ponnistus. Samalla pitää kuitenkin muistuttaa, että se on lopulta vain lähtölaukaus sille, mitä haluamme Digivanin pitkällä tähtäimellä olevan. Tavoitteenamme on, että Digivan kasvaa kansalliseksi. Olemme valmistautuneet ottamaan vielä mukaan ensimmäiseen vaiheeseen 1-3 pienempää kehittäjäkuntaa tämän vuoden aikana. Vuodesta 2024 alkaen myös kaikki muut koulutuksen järjestäjät voivat liittyä mukaan vaiheistetusti. Ensimmäiset kilpailutukset lähtevät liikkeelle talven ja kevään aikana. Digivan testi- ja kehitysympäristöt avautuvat kaupallisille toimijoille vuonna 2022. Palvelualusta ja ekosysteemiä tulee kehittää yhdessä ja pitkäjänteisesti siten, että kaikki kasvatuksen, opetuksen ja koulutuksen järjestäjät, koulutusalan palvelun tuottajat ja muut alan toimijat hyötyvät yhteistyöstä ja haluavat tulla Digivaniin mukaan. Ja aina on muistettava perimmäinen tavoite. Tavoitteena on varmistaa Suomen koulujen huipputaso jatkossakin. Tulevaisuuden nuoria tulee opettaa moderneilla, parhailla mahdollisilla työvälineillä, ja siihen juuri Digivan tähtää. Lämpimät kiitokset kaikille mukana oleville kunnille, Espoolle, Oululle, Tampereelle ja Turulle sekä kuntien tieraille ja kaikille niille, jotka ovat olleet edistämässä Digivania. Kiitokset hyvin alkaneesta yhteistyöstä ja onnea tuleville yhteistyön päiville. Kiitoksia. Ja seuraavana on tosiaan Oulun kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Arvoisat kuulijat, niin täällä salissa kuin siellä kameroiden takana, hyvät kollegat, asiantuntijat ja yhteistyökumppanit. Oulun kaupunki yhtyy lämpimästi kaupunginjohtaja Ritva Viljasen kiitoksiin ja niihin tavoitekuviin, mitä tämän yhteistyön puitteissa meille asetetaan. Miksi Oulu on mukana tässä yhteistyössä ja tässä hankkeessa? Oulu on lapsiystävällinen kaupunki, niin kuin monet kunnat Suomessa. UNICEF on määritellyt sen myös omien kriteereiden ja pitkän vuosien arvioinnin perusteella. Mutta meillä on myös perusteet siksi, että Oulu on koulukaupunki ja Oulussa on mahtavaa kouluosaamista ja haluamme antaa panoksemme myös tähän työhön. Oulu on kolmanneksi suurin perusopetuksen järjestäjä. Meillä on 23 000 oppilasta perusopetuksessa, 4 500 opiskelijaa lukiokoulutuksessa, 13 000 opiskelijaa yliopistossa, 6250 opiskelijaa ammattiopistossa ja yli 9000 opiskelijaa ammattikorkeakoulussa. Yhteiselle alustalle on todellakin tarvetta. Oulu on liikuttavin kunta vuodelta 2018 ja terveysliikuntakaupunki tänä vuonna
ja haemme Euroopan kulttuuripääkaupungiksi 2026. Miksi DigiOne meille? Olemme olleet myös hyvin kriittisiä ja arvioineet tätä asiaa myös siltä pohjalta, että mitä tästä on etua ja hyötyä meille. Moderni koulutuksen digitaalinen palvelualusta, niin kuin tänään olemme kuulleet, käyttäjät, järjestäjät, järjestelmien tuottajat, palvelutuottajat voivat käyttää sen alustaa hyväksi ja ennen kaikkea taata hyvä oppiminen ja hyvinvointi. Koulutusteknologian pelisäännöt haastetaan järjestelmän ja ohjelmien tuottajat vastaamaan muuttuvan koulumaailman tarpeisiin. Avointa huippuosaajien yhteistä kehittämistyötä, suuret kaupungit ja alan asiantuntijat. Luodaan tällä hetkellä kansallisia tietomalleja ei ole, ja tietoja johdetaan aika lailla siiloissa. Nyt on aika tehdä oppia keskeistä työtä. Myöhemmin muiden järjestäjien, opetuksen järjestäjien, kuntien ja muiden järjestäjien mahdollisuus tulla tähän mukaan. Synergiaetuja ja säästöjä voidaan kenties luopua jostakin kalliista järjestelmästä, ja kansallisten pelisääntöjen ja yhteisten toimintatapojen avulla säästetään valtion, kuntien ja palvelujen tuottajien resursseja. Ja toivottavasti voidaan myös kehittää parempaa lainsäädäntöä tämän näidenkin tavoitteiden osalta. Parempaa oppimista. Tämä tukee opetussuunnitelmien mukaista pedagogisen toimintakulttuurin ja johtamisen muutosta sekä luo paremmat edellytykset tukea lasten ja nuorten yksilöllisiä opintopolkuja oppijan elinkaaren aikana. Vaikuttavampaa tietojohtamista. Tieto on tällä hetkellä hajallaan eri järjestelmissä ja eri tietovarannoissa. Pedagogisen muutoksen tuki. Me haluamme olla mukana ohjaamassa muutosta ja varmistamassa, että palvelut vastaavat arjen tarpeisiin ja ovat aidosti helppoja käyttää. Yhteisen palvelualustan ja kansallisen palvelumallin avulla eri puolilla Suomea muutkin toimijat voisivat ottaa tämän käyttöön, ja me asiantuntijat eri puolilla Suomea kehitämme tätä ja saadaan tämä kaikkien kuntien ja järjestäjien yhteiseksi hyödyksi. Ja avoimet rajapinnat yrityksille ja yhdenvertaisuus oppijan lähtökohdista. Avoimet rajapinnat mahdollistavat teknologia-alan yritysten liittymisen alustaan ja luo yrittäjyyttä ja elinvoimaa. Mitä Oulusta DigiOnelle voidaan antaa? Oulussa on kehitetty monialaisia vaikuttavia toimintamalleja, kuten hyvinvointipäiväkoti, hyvinvointikoulu, vuosiluokkiin sitomaton opetus, monialaisen verkostotyön toimintamalli, case-kaakkuri, maakunnallinen e-lukio, OUKA-DEVAN tietovarannot ja niin edelleen. Oppimisen tilaratkaisut, jotka tukevat oppimista, muun muassa moduulikoulut, ja yhteiskehittämisen toimintamallit yritysten kanssa, muun muassa tulevaisuuden älykkäät oppimisympäristöt. Smart City Oulu on muun muassa mukana hyödyntämässä 5G-pilotteja oppimisessa ja palvelutarjottimilla, ja otetaan myös robotiikkaa käyttöön. OIA Innovation Allianceissa tehdään yhteistyötä yliopiston, ammattikorkeakoulun ja ammattiopiston kanssa. Vahva kaupunkistrategia tukee tätä työtä. Meillä on digitaalinen Oulu-ohjelma, jossa pyritään kohti digitaalisia palveluja. Laaja teknologia-alan yritysten osaaminen avautuu avautuvilla rajapinnoilla, ja tämä mahdollistaa myös oululaisten yritysten mukaantulon. Ja lopuksi DigiOne-hankkeeseen sitoutuneet kaupungin ammattilaiset Oulusta. Osaaminen hyödynnetään yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Se, mistä henkilökohtaisesti olen todella iloinen, on tämä, että tälle on annettu myös aikaa. Ja tavoite, että 2024 tämä on myös laajemmin käytettävissä. Monesti järjestelmät tukehtuvat liian suuriin lupauksiin ja siihen, että järjestelmät eivät vastaa niihin haasteisiin, mitä niiltä odotetaan.
Tässä pilotoinnissa ja yhteistyössä uskomme, että tämä haaste voidaan myös hoitaa. Kiitoksia. Ja kiitoksia yhteistyökumppaneille, kiitoksia Vantaalle, muille yhteistyökaupungeille sekä Tieralle sekä kaikille tähän mukaan tulleille. Kiitos. Kiitokset Päivi Laajala ja Ritva Viljanen. Seuraavaksi meillä on Tampereen pormestarin Lauri Lylyn tervehdys. Onkohan Lauri jo striimin päässä? Tervetuloa, Lauri Lyly. Kiitoksia ja kiitos mahdollisuudesta tervehtiä tätä tilaisuutta, joka on erittäin tärkeä. Olen tässä aukailla kuunnellut tämän DigiOne-hankkeen sisältöä ja hyvä, tärkeä hanke se meille kaikille on. Tätä hanketta on valmisteltu tiivissä yhteistyössä suurempien kaupunkien kesken, ja se on juuri sen tyyppinen asia, jota suuret kaupungit pitää ja jotka voivat sitä vielä tehdä. Tämä on hyvä esimerkki siitä. Meillä kaikilla kaupungilla on koulutuksen järjestelmä samoja tietojärjestelmähaasteita tiedolla johtamisessa, sujuvassa työnteossa, asiakaskokemuksessa ja näiden toimivuudessa. Ja tämä on hyvä väline tehdä tätä yhdessä nyt oppimisen ympäristön alueella. Ja tämä on hyvä työkalu, jota ollaan tässä tekemässä. Kaupungit ovat Vantaan aloitteesta ottamassa todella isot askeleet ja ohjat omiin käsinsä. Ja se on luontevaa, että nämä toimivat kasvatuksen ja opetuksen tietojärjestelmän toimivuuden lisäämiseksi. Ja se on luonteva asia näiden kaupungeilla. DigiOne-hanke on myöskin todella kunnianhimoinen kokonaisuus, jossa Tampereen kaupunki haluaa olla mukana ytimessä ja kehittää kasvatuksen ja opetuksen tietojärjestelmän ratkaisuja. Ja DigiOne tukee tästä aiemmin luoteltuja pedagogista muutosta, koulutuksen järjestäjien yhteisten toimintamallien synnyttämistä, strategisten kumppanuksien rakentamista ja ennen kaikkea tämä luo avoimen ekosysteemin, joka elää ajassa. DigiOne tuo myös kaupunkien yhteistyön erittäin konkreettisen tason ja kaupungit yhdessä kehittävät tulevaisuudessa kunnallisia palveluja ja tämä on yksi osa. Voi myös ajatella niin, että kasvatus ja kaupunkien tulevat tehtävät, kasvatus ja opetus on niissä entistä vahvemmin esillä ja toiminnan ytimessä. Kaupungit tulevat olemaan kasvattajaorganisaatioita ja elinvoimaorganisaatioita sen jälkeen, kun sosiaali- ja terveysasiat siirtyvät alueelle. Ja tässäkin mielessä tämä tulee olemaan meidän toiminnan ytimessä. Digitalisaatio tietenkin sitä hyödynnetään, se tuo sujuvuutta, laatua ja kustannussäästöjä kunnille, mutta tärkeää on, että tämä tuo lapsille ja nuorille ja yleensä opiskelijoille niitä joustavia opintokokonaisuuksia, rakentamista ja oppimisen mahdollisuuksia, helpompia oppimisen mahdollisuuksia. Se on tässä se kaikista tärkein asia, jota meidän pitää viedä eteenpäin. Kuten Vantaa on todennut, myös tämä koulutusjärjestäjien yhteiset hartiat ja vipuvoima ja tällä isommalla synergialla saadaan luottua sellaista kilpailukykyä, jota tässä yksittäiset kunnat ei pysty tekemään ja tämäkin on todella iso asia, koska tuo kuntakenttä on tässä aika hajallinen ja nyt tässä isot kunnat ovat etunenässä tekemässä uutta valvoa. Koulutuksen järjestäjän lisäksi tietenkin tästä on hyötyä valtakunnallisesti ja saadaan tämmöinen tietomalli, joka voidaan hyödyntää alan kehittämisessä. Yhteinen toimintamalli, joka luo ja helpottaa myös kasvatuksen ja opetuksen liittyvää lainsäädäntöä. Tämä antaa paljon työkalua. Ja se luo myös pohjaa välineitä kasvatuksen ja opetuksen tueksi ja niiden opettajien arkipäivää, jota
jotka tätä ovat sitten käyttäneet. Äsken oppilaat ja nyt sitten opettajat ovat tärkeässä osassa. Ja muistuttaisin, että kun me kehitämme näitä järjestelmiä, me muistaisimme tämän ulottuvuuden ja tämän käyttäjäystävällisyyden sitten koko ajan, kun me viemme näitä alustaa ja sitten niitä applikaatioita tänne sisälle. Tampere on ilolla mukana muiden suurten kaupunkien kanssa tässä hankkeessa ja olemme mielellään parantamassa näitä toimintaedellytyksiä. Ja kiitos Business Finlandille, jotka on tunnistanut tämän ja myöskin Tiedolle, joka on tässä hankkeessa meidän kanssa mukana. Ja toivottavasti saamme tähän myös muut toimijat mukaan ja saamme tästä vaikuttaa. Tässä on otettu iso askel ja täytyy sanoa, että me olemme edelläkävijöitä tässä ja Suomelle sopii hyvin, että tämän tyyppisissä asioissa toimimme edelläkävijöitä ja teemme vaikuttavia ratkaisuja. Kiitos. Arvoisat kuulijat, Smart City eli älykaupunkiajattelu on ollut kaupunkikehityksen keskiössä jo pitkään. Espoo haluaa olla Espoo-tarinan mukaisesti edelleen digitaalisten ja älykkäiden palveluiden edelläkävijä. Espoon keskeisin arvo on olla asukas- ja asiakaslähtöinen. Meillä älykaupunkiajattelu kytkeytyykin kaupunkipalveluna mallin kehittämiseen. Siinä asiakkaiden monimuotoistuviin palvelutarpeisiin vastataan verkostomaisesti, hyödyntäen uusia palvelumalleja ja digitaalisia ratkaisuja. Kaupunkipalveluna kehittämisen tavoitteena on rakentaa yhdessä viisaasti kestävää tulevaisuutta. Make with Espoo on yhteiskehittämisen ja yhdessä tekemisen sloganimme. Se sopii hyvin myös Digivan-hankkeeseen. Tässä hankkeessa luomme yhdessä muiden kaupunkien kanssa uutta valtakunnallista oppimisen digitaalista ekosysteemiä. Digitalisaatio ja teknologia mahdollistavat uusien, arkea helpottavien, tehokkaiden ja kustannusvaikuttavien palveluiden kehittämisen, jotta onnistumme mahdollisimman hyvin. Kuntien kannattaa yhdistää voimansa ja rakentaa yhtenäisiä ratkaisuja yhdessä. Oppiminen on tärkeä arvo ja hyvinvointi oppimisen perusedellytys. Digivan tukee oppimista luomalla digitaalisen alustan, joka antaa mahdollisuuksia tukea kutakin oppijaa hänen omista lähtökohdistaan käsin. Digivan edistää myös pedagogisen toimintakulttuurin ja johtamisen muutosta. Eheä, nykyaikainen järjestelmäkokonaisuus helpottaa kaikkien työtä, niin hallinnon, rehtoreiden, opettajien kuin huoltajien ja erityisesti oppijoiden. Opettajat saavat uusia työvälineitä opetuksen suunnitteluun ja oppimisen tukemiseen sekä yksilöllisten oppimispolkujen rakentamiseen. Mikä tärkeintä, työaikaa vapautuu itse päätyöhön eli opettamiseen. Oppijat taas pystyvät seuraamaan helpommin omaa oppimistaan ja omien tavoitteidensa saavuttamista. Olen iloinen, että Espoo on mukana Digivan-hankkeessa. Hankkeen kehittäjäkaupungit ovat juuri oikeat osapuolet viemään eteenpäin yhdessä Tieran kanssa kansallisesti merkittäviä tavoitteita. Tavoitteet ovat kovat, mutta yhdessä ne saavutamme ja siten varmistamme, että kuljemme kohti viisaasta, kestävää, hyvinvoivaa ja oppimista tukevaa tulevaisuutta. Tervehdys täältä Suomen Turusta, Auran rannolta ja suomalaisen sivistyksen ja koulutuksen kehdosta. Pitkä matka on kuljettu siitä, kun Mikael Agricolan ABC-kirja ilmestyi 1500-luvun Turussa. Siitä kuitenkin lähti kehittymään suomalainen koulutusjärjestelmä, joka on tutkimuksin todettu maailman parhaimpiin kuuluvaksi. Mikään ei ole kuitenkaan pysyvää. Erityisesti tällaisen pienen maan on jatkuvasti varmistettava, että jokainen oppija pysyy mukana ja saa parhaan mahdollisen tuen oppimiseensa.
erityisesti muuttuvassa maailmassa. Osaaminen on aivan keskeinen tae koko Suomen menestymiselle. Digitaaliset palvelualustat ovat tämän ajan vastine helmitauluille ja luokkien tuntipäiväkirjoille. Olen todella iloinen siitä, että nyt saadaan käynnistettyä tällainen laajennettu DigiOne-hanke, joka tavoitteena on luoda koulumaailman kansallinen digitaalinen palvelualusta. Haluan erityisesti kiittää Vantaan kaupunkia ja kollega Ritva Viljasta hankkeen alkuvaiheen vetovastuun ottamisesta. Nyt mukaan ovat lähteneet Espoon, Tampereen, Oulun ja Turun kaupungit sekä kuntien Tiera ja myöhemmin yhä useampi kaupunki. DigiOne-hanke on hieno esimerkki myös yhteistyöstä ja kansallisen kaupunkipolitiikan toteuttamisesta käytännön tasolla. Tähän asti digitaalisten palveluiden kehittäminen on perinteisesti ollut hyvin paikallista ja resurssitkin vaihtelevia. Haluaisin kuitenkin kertoa, että meillä Turussa asiat ovat tässä suhteessa verrattain hyvin. Koulutukseen ja sen tuottamaan tällaisen kasvupotentiaalin on panostettu hyvin pitkään ja määrätietoisesti. Meillä on sivistystoimessa yksikkö, jonka päätehtäviä ovat tieto- ja viestintäteknologian opetuskäytön kehittäminen, opettajien täydennyskoulutus ja opetuksen yhteisten verkkopalveluiden kehittäminen yhteistyössä meidän kaupunkimme IT-palveluiden kanssa. Oppilaiden digivalmiuteen on panostettu muun muassa hankkimalla alakoululaisille henkilökohtaiset iPadit ja yläkoululaisille kannettavat tietokoneet. Yksi kaupungin strategisista kärkihankkeista, Smart & Wise Turku, kehittää puolestaan digitaalisia palveluita erilaisille asukkaille yhteistyössä paitsi alueellisesti myös kansallisesti. Erityisesti Kuusaika-hanke on tässäkin ollut meille iso juttu. Lapsille ja nuorille taas on luotu tiedepolku, jossa digitaaliset oppimisympäristöt ja käytännöt ovat opiskeluiden keskipisteessä. Näistä panostuksista hyödyimme koronakeväänä, jolloin koulut siirtyivät etäopetukseen käytännössä yhdessä yössä ja opetusympäristöt ja käytännöt muuttuivat todella merkittävästi. Korona-ajan kokemukset antavat osaltaan myös tärkeyttä ja merkitystä tälle DigiOne-hankkeelle. Me Turussa uskomme, että DigiOne-yhteistyön myötä ensinnäkin opettajat ja rehtorit pystyvät entistä enemmän keskittymään siihen omaan ydintyöhönsä. Saamme tarkempaa tietoa oppilaiden edistymisestä ja heidän tarpeistaan. Saamme parempaa dataa ja työkaluja johtamisen tueksi. Turku onkin erittäin mielellään mukana jakamassa osaamistaan ja oppimassa uutta, kehittämässä tällaista digitaalista palvelualustaa, joka yhtenäistää käytäntöjä niin kansallisella tasolla ja samalla lisää alueellista yhdenvertaisuutta. Toivotan menestystä hankkeelle. Minun nimeni on Jyrki Halttunen ja olen kuntien tiedon toimitusjohtaja ja tehtäväni on sanoa loppusanat tähän tilaisuuteen. Kuntien tiedon on 10 vuotta vanha yritys. Olemme kasvaneet näiden vuosien aikana ja meillä on nyt yli 4 miljoonan asukkaan asukaspeitto ja yli 330 omistajaa. Ja pakko sanoa, että tämä on Tieralle todella iso kunniaosoitus, että 5 suurta kaupunkia on valinnut Tieran tähän DigiOne-hankkeeseen alustatoimijaksi. Tämä hanke, pitkäikäinen sellainen, jakautuu 2 vaiheeseen. Ensimmäisessä vaiheessa meillä on kehitysvaihe, josta Vantaa vastaa vuoteen 2023 loppuun asti, ja sen jälkeen käynnistyy jatko kehitys, jalkautus, tukivaihe, ja siinä Tiera on vastuussa. Ja Tieran tehtävänä on yksinkertaisesti tehdä tästä paras vaihtoehto kaikille Suomen kunnille. Ja me tähdätään siihen ensimmäisenä tavoitteena, että saadaan 100 kuntaa mukaan DigiOneen. Tiedolla on paljon pistemäisiä ratkaisuja koulupuolelle. Meillä on oppilaan opettaja yhteinen digityöpöytä, meillä on digitaaliset oppimateriaalit kouluista, tai suurin osa koulujen laitteista tulee Tieran verkkokaupasta. Ja nyt me ollaan rakentamassa isoa ekosysteemiä alustatalouden oppien mukaan, DigiOne-ekosysteemiä. Ja tästä ei ole tarkoitus rakentaa suljettua systeemiä, vaan avointa mallia, jossa on avoin data, tieto liikkuu oppijan mukana ja ekosysteemiin pääsee mukaan.
myöskin suuri joukko pienempiä toimijoita. Nostaisin esille yhteiskunnalliset merkitykset ja myöskin vaikuttavuuden. Ja tuossa aikaisemmin jo todettiin, että meillä on 15% peruskoulun päättäjistä, joilla ei ole sitä luku- ja kirjoitustaitoa ja matikan taitoja, jolla pääsisi jatko-opiskelupaikkaan. Ja myöskin suurella osalla nuorista on mielenterveysongelmia. Ja näihin asioihin puuttuminen oppilasanalytiikan keinoin ja digitaalisilla työvälineillä, jotka mahdollistaa varhaisen puuttumisen, on meille elinehto. Ja vielä lopuksi ehkä sen verran, olette varmaan sivusilmällä seuranneet Amerikan vaaleja, ja siellä on hieno presidentti ollut meillä 4 vuotta. Ja nyt se presidentti on ongelmissa, kun Kiina alkaa kiriä Yhdysvaltaa edelleen. Ja jatkossa tosiaan nämä globaalit taistelut käydään teknologioista, teknologiaherruudesta ja myöskin osaamisesta. Ja meidän Suomen hyvinvointi ja tulevaisuus ja suomalaisten lasten ja nuorten hyvinvointi ja tulevaisuus on nyt meidän omissa käsissä ja näisten opetuksen ja koulutuksen investointien varassa. Ja tämä DigiOne on yksi merkittävimmistä 20-luvun investoinnista. Kiitokset kaikille ja iso onnenpotku DigiOnelle. Kiitoksia Jyrki. Ja sitten panelistit voisivat tulla tänne eteen. Eli Ritva Viljanen, Mika Penttilä, Lauri Savisaari, Timo Jalonen, Harri Luttinen ja Jyrki Halttunen. Eli yksi kustakin organisaatiosta. Ja lisäksi toivoisin tänne myöskin sivuun valmistautumaan Katri Kalske, Ilkka Kalo ja Matti Lampo. Ja tehdään vaikka käytännössä niin, että semmoinen järjestely, että panelistit voi asettua näiden pöytien ympärille ja sitten tuohon keskimmäiseen pöytään mennään sitten vastaamaan teknisistä syistä. Ja olkaa hyvä vaan. Jokaiselle on varattu yksi pöytä. Ja tuolla on vielä Jyrki yksi pöytä. Hyvä. Ja tehdään itse asiassa niin, että katsotaan, että kuuluuko tämä ääni, jotta me päästäisiin vähän enemmän otettua näitä kysymyksiä. Koska meillä on itse asiassa 2 mikrofonia. Tuo lähettää striimiin ja tämä lähettää tänne saliin. Ota Jyrki vielä yksi sinne välittää eteenpäin. Niin Ritva Viljanen, ole hyvä. Teille on osoitettu ensimmäinen kysymys. Se varmaan itse asiassa kuuluu siitäkin paikalta jo. Selvä. Eli ensimmäinen kysymys on tällainen, että miten juuri Vantaalla keksittiin näin innovatiivinen kokonaisuus oppimisen maailmaan? Joo, eli voi vastata ilman mikrofonia. Selvä. Kokeillaan, kuuluuko. Joo, eli miksi juuri Vantaalla? Vantaa oli ensimmäinen suuri kaupunki, joka antoi kaikille oppilailleen niin peruskoulussa kuin toisessa asteessa tietokoneet käteen. Sehän oli aikoinaan aika iso uutinen, että Vantaa tämän teki. Ja se loi niin kuin sellaisen digitaalisen ajattelun pohjan. Mä olin itse silloin töissä Helsingissä, kun se tapahtui. Ja ihailtiin sitä otetta, millä Vantaa lähti liikkeelle. Ja mä uskon, että juuri tämä, että DigiOne ajattelu lähti täällä Vantaalla liikkeelle, pohjaa just siitä, että tietokouluissa tämä digitaalisuus oli niin vahvasti läsnä. Ja tietysti kun ne tietokoneet otettiin käyttöön, niin täytyy miettiä monia uusia asioita. Ja mä olen tosi iloinen, että tässä näyttää syntyvän nyt oikein hyvä yhteistyö, koska näissä asioissa pitää löytää varsinkin koulutuksen puolelle yhtenäisiä ratkaisuja. Hyvä, kiitos Ritva. No otetaanko sitten tämmöinen kysymys, laitetaan Jyrki vähän haastettavaksi tässä. Ole hyvä Jyrki. Miksi vastuu siirtyy hankkeen jälkeen Tieralle? Joo, no tuohon tosi helppo vastata. Tiera perustettiin sen takia Suomeen, että vaikka kunnissa on paljon kehityskykyä ja kehityshalua, niin yhdelläkään kunnalla ei ole
tavallaan vastuunkantoa tai kopin ottamista siitä, että jotakin ratkaisua lähdettäisiin levittämään ympäri Suomen. Eli tämä jalkautus, tuki ja ylläpito on sellainen, johon tyypillisesti tarvitaan joku siihen erikoistunut ja dedikoitunut operaattori. Ja tässä Tiera on osoittautunut hyväksi kelpo toimijaksi ja meillä on useita ratkaisuja, joissa meillä on yli 100 kunnan asukaspeitto jo. Eli tämä jatkovaihe on Tieran työtä ja mielellään just tämmöisten edelläkävijä kuntien kanssa toimitaan, koska mekään ei ilman heitä pystytä tähän työhön. Saanko täydentää? Kiitos, ole hyvä. Todennan kaiken tämän, mitä Jyrki tässä sanoi. Tässähän mietittiin myöskin oman osakeyhtiön perustamista, että nämä 5 kaupunkia olisi perustanut oman osakeyhtiön, mutta kyllä siis se olemassa oleva organisaatio, millä on tämä valtakunnallinen peitto, niin osoittautui aivan ylivoimaiseksi ratkaisuksi ja myöskin kustannustehokkaaksi. Kyllä, kiitoksia täydennyksestä vielä Ritva Viljanen. Otetaan vaikka sitten seuraava kysymys. Esimerkiksi Mika Penttilä voisi tähän vaikka vastata. Niin ole hyvä, siirry vaan sinne keskipaikalle, että saadaan striimiinkin kuulumaan. Eli millaisissa tilanteissa DigiOneista kerättävästä tiedosta voi olla hyötyä? Tässä aamupäivän kuluessa on oikeastaan näissä useissakin puheenvuorossa tullut se esille, että me tiedetään tietysti hyvin oppilasta esimerkiksi arviointitiedot yhteistiedot noin kaiken kaikkiaan. Meillä jollakin tavalla toimii niin kuin kodin ja koulun välinen yhteys. Sitäkin varmasti voitaisiin parantaa ja tullaan varmasti tässä hankkeessa parantamaan. Mutta se, missä meillä on selkeästi puutteelliset tiedot ja meillä puuttuu indikaattorit ja todellakin tietoa, niin on hyvinvointitieto. Sitä toki kerätään eri lähteistä. Jokaisessa kunnassa tietysti täytyy laatia erilaisia suunnitelmia, mutta se, että se on systemaattista, sitä tulisi riittävän tiheästi ja sitä pystyttäisiin johtamaan, niin uskon, että se on yksi keskeinen niin kuin tieto, mitä tässä tullaan jatkossa hyödyntämään. Hyvä, kiitoksia Mika. Tehdäänkö vaikka sillä tavalla, kun saan kaivelevat mulle tuota kysymyslistaa, niin mä muistan sieltä ulkoa yhden tämmöisen kuuman kysymyksen, joka tulee aina vastattavaksi. Ja olisikohan se niin, että nyt mä arvon tässä viimeisen, että olisiko se vaikkapa Timo Jalonen, joka vastaisi meille kuumaan kysymykseen, eli mitä Wilmalle tapahtuu? Kiitos. Tämä on aina jotenkin minulle tulee nämä visaset ja kuumat kysymykset siellä kotona Turussakin. Niin mitä Wilmalle tapahtuu, niin se on sinällään hyvä ja keskeinen kysymys. Wilmahan on tämä ennen kaikkea kodin ja koulun välinen nykyinen yhteistyökanava, jota suurimmassa osassa Suomen kuntia tällä hetkellä käytetään, jonka taustalla on eräs yksityinen yritys. Olisi perin juurin kummallista, että tässä tilaisuudessa, jossa alkusanoissa likipitään todettiin, että tämä on avoin kaikille yrityksille, niin lähtisin heivaamaan jotakin yksityistä yritystä kokonaan pois DigiOnen ulkopuolella. En aio sitä tehdä. Mutta jo ihan omat kokemukset tämän koronavuoden aikana ovat osoittaneet sen, että nykyinen Wilma, jonka käyttäjä huoltajana itsekin on sen kaltainen, että se kaipaa kipeästi erilaisia kehittämistoimenpiteitä. Eli me tarvitsemme jonkin näköisen Wilma 2.0, joka on huomattavasti nykyistä kehittyneempi järjestelmä kodin ja koulun väliseen yhteistyöhön ja oppilasanalytiikan levittämiseen ja tämän tyyppisiin asioihin. Kiitos. Hyvä, kiitokset Timo. No otetaan sitten vaikka vähän vaihdella, niin Lauri Savisaari, jos valmistautuisit vastaamaan kysymykseen. Ja täältä tulee tämmöinen kysymys, mitä ollaan kovasti tälläkin porukalla keskusteltu, eli miten pienet ja keskisuuret kunnat ja kaupungit pääsevät mukaan?
Kiitos ja kollegat saa auttaa, jos vastaan jotain puutteellisesti, mutta tässähän Kirsi Lehdon ja muiden kuvauksessa hyvin on tullut jo esille se, että täällä lähdetään nyt liikkeelle tästä niin kuin Vantaan aloitteesta syntyvällä mallilla ja kuntakompuksella, mutta jo nyt on tavoitteena, että tässä loppuvuoden aikana mahdollisesti muitakin kuntia, eri kokoisia kuntia liittyy tähän mukaan, hyvin, hyvin rajallinen määrä, mutta ollaan lähdetty siitä ja tiedetään, että myös valtiovallan edustajien toive on se, että me lähdettäisiin vähän laajentamaan tätä jo tässä kehitysvaiheessa. Sille suhtaudumme avoimesti tässä ohjausryhmässä ja mukaan lähteneen edelläkävijä kaupunkien toimesta ja pikkuhiljaa, mutta tietenkin varmaan kiinnostus herää laajemmin suomalaisessa kuntakentässä siinä vaiheessa, kun tästä alkaa syntyä niitä konkreettisia tuotteita, niin kuin tässä Jyrki Halttunen kuvasi omassa puheenvuorossaan sen aikataulunkin ja Tieran roolin siinä jatkossa. Mutta kyllä me tarvitaan tähän varmaan erityyppisiä kehittäjäkumppaneita, mutta se miksi lähdemme nyt liikkeelle tällä porukalla liittyy siihen, että meillä suomalaisittain isoina kaupunkeina on kuitenkin hyvin samantyyppisiä haasteita liittyen siis erilaisiin järjestelyihin, järjestelmiin, ehkä myös siihen niin kuin oppijoiden tämmöiseen demografiseen ja sosioekonomiseen rakenteeseen ja muuhun. Et me ollaan nähty, että kaupungit tätä tarvitsevat ja toki teemme avoimesti sitä kaikille ja sillä mielellä. Hyvä, kiitokset Lauri. Ja otetaan vielä Harri Luttisellekin täältä kysymys. Ja sillä aikaa sanon, että Matti Lampo voisi valmistautua vastaamaan sitten seuraavaan kysymykseen. Eli mitä palveluita alusta kerää yhteen? Joo, mistähän me lähtisin tämän purkamaan? Eli ajatellaan näin, että se voidaan eri näkökulmassa tarkastella. Eli tietysti niin kuin oppijan kannalta niin kuin ydinpalveluita, sieltä löytyy erilaiset oppimisympäristöt. Eli puhutaan niin kuin tuottavuuspalveluista, eli nykyisiä pilvipalveluita, joita paljon hyödynnetään. Sanotaan ihan ääneen Microsoftin tai vaikkapa Googlen palveluita. Toisaalta sitten voi olla erilaisia kurssityövälineitä, joihin tämmöisiä niin kuin oppimiskokonaisuuksia kootaan. Kaikki tämän kaltainen on tavoitteena, että sieltä pystytään keräämään yhteen tietoa. Se on toisaalta se on oppijalle itselleen niin kuin heidän oman oppimisen portfoliota kerryttävä näkökulma. Toisaalta se on sitten, jos tarkastellaan opettajan näkökulmasta, niin se on opettajalle pystytään kokoamaan yhteen paikkaan se tieto, mitä tarvitaan arviointia varten. Ja tämä sitten taas niin kuin tukee sitä, että arviointia pystytään suorittamaan mahdollisimman niin kuin tasa-arvoisesti, kun se tieto ei ole hajanaisena eri paikassa. Sitten jos ajatellaan taas sen, että sitä tietoa kertyy niin kuin vaikkapa juurikin nämä täydennettynä sitten vaikkapa tuota koulun johtamisen näkökulmasta. Nähdään hyvin niin kuin erilaisia käyttöasteita, tilojen käyttö, mistä puhuttiin jo tuossa jo aiemmin, että kuinka tämmöinen erilaisten resurssien hallinta on tärkeä, niin se on taas sitten niin kuin sitä rehtoria tukevaa. Ja sitten tietysti niin koulun tai itse asiassa tuon opetuksen järjestäjän näkökulman kannalta on niin kuin tärkeä tämmöinen, kun se kertyy kokonaisuutena kaikista kouluista verkkotietoihin. Ja sitten se, että mikä tähän niin kuin järjestelmään integroituu yhteen, niin totta kai nämä tämmöiset valtakunnalliset kanavat. Meillä on jo tällä hetkellä meillä on koskipalvelua, meillä on opinpolku ja muuta vastaavaa, joihin tällä hetkellä sitten hyvin eri tavoin opetuksen järjestäjät vie sitä tietoa. Eli tämä hyödyntää myös sitten niin kuin opetushallitusta, opetus- ja kulttuuriministeriötä ja niin edelleen. Hyvä. Eli kuten Harri vastauksesta kuulittekin, niin kysehän on kovin monipuolisesta kokonaisuudesta ja tätä kokonaisuutta voisi verrata ehkä niin kuin, että siellä ytimessä on vähän samanlainen kuin kanta.fi, joka kerää terveystiedot yhteen. Eli meillä tulee tämmöinen oppimisen ja koulutuksen ydintietokokonaisuus ja toinen on se, että tässä on viitattu matkapuhelimiin monessakin otteessa, niin noi kaikki palvelut, mitä Harri kertoi, niin ne on esimerkkejä niistä. Ja me nyt nähdään se myös niin, että me ei luultavasti edes tiedetä tänä päivänä, mitä kaikkia sinne palveluita tulee tulevaisuudessa. Et jos mietitte, kun tuli ensimmäiset matkapuhelimet, ensimmäiset apit sinne, niin me ei oltaisi voitu kuvitellakaan, mitä kaikkea sieltä voidaan saada. Ja me uskotaan ja toivotaan, että nimenomaan erilaiset innovatiiviset palvelut kehittyy sinne tulevaisuudessa. Hyvä. Sitten vielä otetaan Matillekin yksi kuuma peruna. Eli Mattihan on Vantaan tietohallintojohtaja. Ja Matti Lampolle tällainen kysymys.
kuin liittyy tietoturvaan ja arvatenkin vastaamo on ollut kaikkien huulilla, niin millä estetään tulevaisuudet vastaamo-keissit? Joo, tässä Digibanin osalta niin tilanne on se, että tähän ihan erityistä lainsäädäntöä tietosuojan osalta liittyy sen, juuri sen takia, että siihen käsitellään alaikäisten tietoja. Eli ne luokitellaan siinä määrin arkaluontoiseksi. Eli se on ollut ihan alusta asti keskiössä meillä, kun on mietitty, miten tämä rakennetaan, tämä kokonaisuus. Ja tämä, millä tavalla tätä nyt on lähdetty suunnittelemaan, niin se antaa kyllä hyvän selkänojan siihen, että nämä asiat saadaan Digivonin osalta hoidettua kuntoon ja että ei synny sellaista ympäristöä, jossa sen tämmöiset vastaavan kaltaiset tapaukset olisivat yleensäkään mahdollisia. Eli tullaan, koko suunnittelu on lähtenyt siltä pohjalta ja nyt myös sitten, kun lähdetään tätä asiaa kunnolla toteuttamaan, niin se vaatii myös erityistä tarkkaavaisuutta. Eli toteutetaan asioita tietojen käsittelyn kannalta sillä tavalla, että nämä tiedot säilyvät juuri niiden henkilöiden käsiteltävissä, joilla on niille tarkoitettu myös pääsy. Kyllä, kiitos Matti. Ja nimenomaan systemaattiseen tietoturvaan ja tietosuojaan meilläkin panostetaan. Meillä on nyt ihan pieni hetki aikaa ja voitaisiin vaikka tehdä niin, että mä poimin täältä muutama kysymystä, johon mä tässä kohtaa olen ehkä vähän paras luultavasti itse vastaamaan. Eli mitä hankkeessa tapahtuu tällä hetkellä on ollut yksi kysymys. Eli mitä tapahtuu juuri nyt? Itse asiassa tämän tilaisuuden jälkeen meidän hanketiimi, kaupunkien edustajat, jotka tulee tekemään ihan sitä työtä arjessa, niin me itse asiassa siirrymme seuraavaksi ihan suunnittelemaan konkreettisesti, että miten nämä asiat etenee. Ja sitten ehkä semmoisia yleisiä kiinnostavia tietoja, ensi vuonna niin me fokusoidaan nimenomaan siihen niin kuin suunnittelu- ja käytettävyyden tarkentamiseen. Samaan aikaan kuitenkin meillä on siis tietopyyntöjä lähtenyt esimerkiksi liikkeelle siitä lukujärjestyskokonaisuudesta ja tietopyyntö siihen ja muutama muukin niin kutsuttu Digivan vaikutteisiin palveluihin tulee lähteä liikkeelle seuraavan puolen vuoden aikana. Ja ensi vuonna rakennetaan niitä ekosysteemin pelisääntöjä, tarkennetaan, määritetään niitä itse rakennettavia palveluita ja kilpailutettavia palveluita. 22 vuonna sitten on tarkoitus, että se pilotointi- ja testialusta niin sanottu hiekkalaatikko aukeaa ja ensimmäisiä rajapintoja päästään jo sit kokeilemaan ja pilotoimaan 22 vuoden aikana. Eli ensimmäiset kaupalliset toimijatkin pääsee niin kuin siinä kohtaa tekemään ensimmäisiä pilotteja meidän kanssa. Ja 23 vuonna sitten ne pilottikoulut ottaa tämän kokonaisuuden tuotantokäyttöön ja sitten 24 se alkaa laajentua. Ja tässä itse asiassa tulikin vähän melkein vastaus siihen toiseen kysymykseen, eli koska alusta saadaan käyttöön, eli ensimmäiset pilottikoulut 23 ja sitten laajennetaan 24. Ja tässä kohtaa kiitän kaikkia vastaajia ja lämpimästi kiitokset kaikille striimin takana oleville. Meillä, siis kuten mä tuossa ihan alkuun jo kerroin, niin meillä on jokaisen kaupungin ja Tiaran sivuilla julkaistu mediatiedote asiasta. Sieltä löydätte lisätiedot niistä henkilöistä, ketkä antaa lisätietoja kunkin kaupunkin ja kunkin organisaation osalta. Eli olkaa hyvä ja olkaa tarvittaessa yhteys mahdollisiin lisäkysymyksiin sitä kautta. Ja tietysti tässä kohtaa vielä mainostamien nettisivuja, digivan.fi-sivut. Meidän yhteiset sivut ovat nyt avautuneet
Ja uutiskirjeet menee edelleen vielä Vantaan sivujen kautta. Sieltä voi tilata Digivan uutiskirjeen. Seuratkaa meidän sometiliä, LinkedInia, Twitteriä, Instagramia hashtagillä digivan.fi. Lämpimät kiitokset kaikille mukana olleille.